niin, tervetuloa tämän kauden jakso numero 2 pariin. Jakso numero 1 on ollut positiivinen yllätys meille. 900 kuuntelua meni eilen puhki ja käyrä on nouseva, eli koko ajan niitä sinne heruu lisää, mutta se, minkä tuossa huomasin myöskin, kun noita tilastoja tutkailin, niin meidän vanhempiakin jaksoja kuunnellaan edelleen semmoista, sanotaan, että 20-30 kuuntelukertaa per viikko. Eli ne nousee sieltä koko ajan hiljakseen. J.P. Hytönen oli saavuttanut jo hyviä lukuja. Mikko Veke Viitanen, joka tänään meille tulee vieraaksi, niin hipoo 2000. 1900 taisi olla aika lähelle nyt. Totaali saldo. Mä en oikein tiedä, kertooko se meidän podcastin tasosta vai siitä, että lama-aika alkaa olla, todellisuudessa käsillä, että nyt haetaan niitä viihdykkeitä sitten se voi joka olla, suunnasta. Se voi olla, kun ihmisillä on rahaa vähemmän harrastaa, niin Spotifysta ja YouTubesta ilmaisversioilla mainosten siivittämänä, niin pystyy näitä meidänkin laadukkaita juttuja kuuntelemaan. Nyt kun talvella tulee energiakriisi, niin pitää tarjota vielä joku semmoinen patterivaihtoehto, että kirjekyyhky. Saa saneltuna tilata. Mutta sä olit juhlimassa näitä meidän suuria kuuntelijamaailmia viikonloppuna rappuhuulilla. Joo. Juhlin kyllä reippaasti tuossa viikonloppuna. Kerrotko vähän minkä? Se on toisen podcastin tarina sitten se juhla. Mutta sanotaanko nyt näin, että lyhyesti lähti kyllä piirtämään. Tässä nyt melkein 30 vuotta on harrastanut ja sanotaanko, että huomattavasti paljon parempi on puhumaan kuin juopottelemaankin kirkkaita nesteitä. Joo, sen verran kuuntelijoillekin tiedoksi, että Tommilla... Edelleenkin rupujuhlilla. Niin, Tommillakin tässä pyöreitä. Tuliko ne jo vai onko ne nyt tulossa ihan lähipäivinä? Ei, kyllä mä oon vielä reilusti parikymppinen kaveri. Että tässä on vielä puhutaan useita päiviä aikaa. Eli loppuviikosta tärähtää. Joo, pari viikkoa. On se hyvä, että meillä on tätä niin sanottuja junioreitakin vielä täällä studiosta ja niin kaikki jo tämmöisiä parrakkaita varttuneempia herrasmiehiä. Teettekö muuten mitä? No. Te ette huomannut, että mä olin käynyt parturissa ja leikannut partaa. Vaimo huomasi kotona, mutta te ette huomannut. Mä oikeasti puoli tuntia oikeasti pitänyt tätä asiaa sisällä, niin tässä nyt on pakko aueta. Vaimon tehtävä on huomata tuollaiset asiat, ei meidän. Ei se varmaan itse huomannut, jos ei ollut huomannut sitä, että se lukee kalenterissa sitä parturi. Niin joo, eli sä oot antanut vähän tipsiä siihen, että on niin päästy niinku... Mutta nyt kun nostit kissan pöydälle, niin hyvältä näyttää. Joo. Ei näytä siltä, että olisi ollut rapujuhlilla. Ei näytä. Erittäin hyvältä. Kyllä se on pakko myöntää. Kyllä. Meillä oli tänään poikkeuksellinen järjestys tässä podcastissa. Eli kun villieläintä ei voi sulkea häkkiin, niin me päästetään Heikki irti alasarjakatsauksen tiimoilta. Eli annahan palaa. Joo, tässä saatiin aika paljon kommenttia siitä, että, tai minä olen saanut, että no nyt kun se alasarja on sitten unohdettu, mutta no ei ole unohdettu tässä, mutta kun nämä on semmoisia sarjoja, jotka niinku alkaa ehkä lokakuussa ja päättyy ehkä maaliskuussa. Ja niin kuin nyt ei viime vuonna tiennyt kukaan, että niin missä vaiheessa pelataan näitä pelejä, niin nyt sitten tämmöinen 10 minuutin pläjäys liittyen tähän alkavaan kauteen, ja meillähän on pari syömähammasta ollut näissä hommissa, eli perinteinen U20 Akatemia, ja tietenkin unohtamatta Savo-Karjala, kakkosdivarin Savo-Karjala lohko nelosta, josta on muuten tehty kans spesiaalijakso, ja sitten vähän otetaan kantaa noihin jypnaisiin ja D-kiekkoon, ja sieltä nyt ei sitten kirjoittava hyviä uutisia ole, mutta jos me lähdetään ruotimaan tämä U20 Akatemia, eli siellähän on Lahtisen Aki valmentaja ja legendaarisena kakkosvalmentajana on Kikka Kaitsu, eli Kai Väänänen. Ja se on se U20 Akatemian sarja, on se U20 Mestis. Ja siellä nyt täällä porukkaa on niin kaiken karvasta jengiä. Ja oliko se näin, että ensimmäinen peli päättyi 17-1, Jypi Akatemia voitti, ja seuraavana päivänä, niin oliko Järvenpää Haukkoja vastaan, niin hävisivät 6-5. Ja tällä hetkellä on porskuttaneet 4 peliä ja 2 voittoa ja 2 tappiota jatko, tai voittolaukauskilpailussa. Mutta kyllä se nyt on vähän semmoinen homma, että niinku ne sarjat on paisunut ihan järkyttävän isoksi, niin kuin se U20 Akatemia tai toi sarja näkee se, että viimeisen ja sitten kärkipää ero on todella iso. Ja sama sitten, niin jos katsoo sitä U20, eli vanhoja A-junnoja ja SM-sarjaa, niin lähdössä on 24 joukkuetta. Se pelataan alkusarjaa ja sitten niinku
12 pääsee siihen viralliseen. Niin se on jotenkin mun mielestä niin kuin se, että jos siellä pelaa ensimmäisenä niin kuin kärkiporukka, joka on yleensä joku Kärpät ASM:ssä, ja viimeisenä pelaa joku Blues Academy, niin siinä pelissä ei mun mielestä niin kuin välttämättä ole hirvittävän järkeä. Se pitäisi palauttaa se vanha systeemi takaisin, missä mennään silleen, että sinne joko nousee, noustaa ja tiputaan. Että se niin kuin mentäisi vähän siihen vanhaan systeemiin, että se pelaisi aina 12 joukkueella. Suomessa tämä ilmiö on korkeammillakin sarjatasoilla kyllä niin havaittu. Se avoin sarja, niin se saattaa kyllä tuoda siihen urheilullista puolta vähän enemmän. Kyllä, ja sitten mun mielestä oli hyvä tuossa, vaikka tein sitä U20 Akatemian reinejä silloin, kun me testattiin niitä mikrofoneja siinä, ja silloin kun mä sullekin huusin sinne toiseen päin isosaalista, että anna silleen, että se nyt Lahtinen ojentaa tuossa noita, että se oli pojilla vähän huono asenne ja muuta, mutta aika hyvännäköistä luistinta oli siinä, että ihan hyvin näyttää U20 Akatemialla niin kuin luistin liikkuvan tuossa, ja näpäkokoinen porukka, ja tällä hetkellä hän dominoi pistepörssiä siellä, kun se 1.17.1 voitto tuli, niin ensimmäiset 10 sijaa taitaa olla U20 Jypin porukalla siinä, että ja sitten ensimmäinen löytyy joku, olisiko joku Kärppien Akatemia vai olisiko joku Grankula IFK kaveri sieltä. Ja, mutta niin ei sitä, seuraillaan ASM:ssä, kattelin Jypihommia tuossa, niin vähän on nyt vaiheisesti lähtenyt siellä tuon pikkutraktori liikkeelle, eli niin sanottu polkutraktori. Niin haluaisin käyttää itse keksiä polttoa. Nyt tuli kyllä aika kova. Niin, sen pikkutraktori on lähtenyt vähän yskännelle liikkeelle. Et siinä niinku kaverit oli käynyt ottamassa takkiin tuossa ja muuta, mutta kyllä mä uskon siitä. Turus Antti eli Tude täräyttää sieltä varmaan niinku joukot ihan hyvää iskuja. Täytyy nyt katsoa, että miten ketä pelaajia siellä edes on. Et kun musta tuntuu vähän siltä, että tässä saattaa vielä tulla rotaatiota sieltä Edarin puoleltakin alaspäin. Ja sitten mennään ehkä tää se, nyt se kiimahan nyt on ollut tuossa kakkostivarissa, että sanotaan, että kova kakkonen on tuossa nyt sitten näyttänyt heti ensimmäisiä merkkejä lauantai-iltana. Pelikaanit Urho, klassikko, iso halli, kun siellä nykyään Pelsari pelaa, dunkkuu Urholta 7-1. Mutta se oli hyvä, että nyt on niin kuin nelikentällistä jalkeilla Pelsarilla, että niin kuin ei ole kuin ne yhdet edelliset, kuvattiin vain toista päätyä jäähallista, kun siellä jätkiä oli 7 reenissä, 7 plus maalivahti, että siellä pelattiin pienaluepeliä yhteen maaliin. Niin nyt siellä sitten, kun Diskos luo pitää DG-kulopun sarjasta, niin Paito on ottanut sitä itselleen vähän lisää pelaajia. Ja se oli nyt ensimmäinen peli siinä, mutta kyllä mä uskon, että siitä lähtee niin kuin ihan hyvin rullailemaan se porukka, koska ne on aika vähän aikaa nyt ollut yhdessä. Ja sieltä nyt vasta porukka tulee takaisin opiskelemaan tähän paikkakunnalle tuossa. Mutta tulee, niin mä sanon vain veikkaan, että sehän on kohtuullisen hyvä viintata jengiä liikkeelle. Ja meidän suosikki maalivahti Kopra, eli Juuso Kopra, joka siellä otti viime vuonna sen 1000 torjuntaa, melkein sai rikki, niin aloitti vaatimattomalla. Olisiko ollut 4-7 tuohon ensimmäiseen peliin. Et jos 7 maalia menee, 47 koppia kuitenkin otat, niin täytyy, voi jutella puolustajille ja kysyä sille jätkille, että jos viittisit peittää vähän se, että voi laittaa polveen tonttiin, kuin niin sanottua kukkolassa sivuluin sua heittää siinä. Sanotaan, että 7 päästetyllä maalilla harvoin torjuntakeskiarvo on kovin korkea, mutta kyllä 47, jos ottaa vielä kiinni niistä, niin kyllähän se nousee jo ihan mukavasti sinne lähelle 90. Kyllä se mun mielestä oli, mä oon vähän hymyilytty, kun oikeasti mä katsoin ekaa, että mä oon ihan 7-1 päättynyt peli. Sen jälkeen katsoin maalin, että on se Kopra siellä. Sitten, mutta eilähän käytiin sitten todellinen klassikko. Lähti, eli vanhakunnan Urho vastaan Gladiators. Finaali uusinta, ja nyt alkaa olla sitten semmoinen tilanne, että siellä Gladiatorsilla on ihan hirvittävä porukka. Et siellä jos niinku miettii sitä, ketä eilenkin oli ykkösketjussa, niin siellä oli Henri Niemi, joka on pelannut Mestistä tuolla Keuruulla, ja sitten pelannut Jyp Akatemiassa Mestistä Jyväskylässä Jusun valmennuksessa. Sitten siinä samassa kentässä on Miika Lahti, joka on kuitenkin pelannut KHL. Hänestä yhtään sen enempää, koska kaikki meidän kuuntelijat saattaa pian. Löytyy muuten Googlellakin Miika Lahti, löytyy muutama tarina siitä. Se on siellä kaatuilemassa siinä ykköskentässä. Sitten kakkosessa Juho Nyyman. Viime keväällä oli voittamassa Suomisarjan mestaruutta DG:ssä. Närhe Ari on toisella lajalla. Eli voitti aikoinaan Suomisarjan pistepörssin tuossa liikunnan riemussa. Ja sitten kolmos sentterinä on Mikko Vatti Virtanen. Ja Virtanenkin on kuitenkin pelannut 50 noita SM-liigamatseja tuossa, että kyllä täytyy sanoa, että jos Virtanen vielä, onneksi Virtanen nyt mahtuu kuitenkin kolmos sentteri, että siellä nyt ei ketään muuta löytyy siihen tilalle. Ja sitten siellä on vielä laidalla se Kasper Korhonen, mikä oli
Mun mielestä se oli Suomisarjan pistepörssissä kuitenkin aika hyvin sijoittuneena viimeinen. Olisiko se latonut 22 pelin 35 pongoa? Ja edellisenä vuonna Porvo Huntersissa. Semmoinen, onko se 97 syntynyt kaveri, mutta niin kuin tosi hyvä. Niin tämmöinen nippu löytyy tota, tällä hetkellä tuolla Gladiatorsista. No Urhollahan sitten on se, että siellä on pelitapa pisti kuntoon ja legendaarinen Tuomo Ylli, Yläinen, on tullut valmennukseen. Ja miten kävi sitten eilen? No Urho voitti Gladiatorsin 5-3. Oli tietysti alkuhalli semmoinen, että olisiko nyt 5 minuuttia mennyt, niin 3 maalia kerittiin ampua Sissoselle ennen kuin se vaihdettiin tuohon Matias Vuorenmaahan, mutta tota, silti. Kyllähän tuolla materiaalilla, niin oikeasti sulla on niin Suomi-sarjan voittaneen porukan kärkipelaajat tuossa, niin kyllä täällä pitäisi niin kuin sillä tavalla pärjätä Suomi-sarjassakin itse asiassa vielä kaiken lisäksi. Kyllä. Mutta niin se vaan tuo kairas tota, niin Urho siitä voiton 5-3 ja tota, ihan mielenkiintoista. Todella mielenkiintoinen tilanne, että miten Gladiatorit pystyy tämä materiaali ylivoima hyödyntämään tässä kauan mittaan. Urholla taas itse näen sen niin, että vaikka materiaali on niin kuin tälle sarjatasolle, millä pelataan, niin on ihan ok. Mutta sitten taas siellä se valmennus on varmaan aika lailla niin kuin omalla levelillään. Onhan Yläinen pitkään niin kuin valmentanut tuolla, tunnen sen aika pitkän ajan takaa tuossa, aika pitkään sillä tavalla niin kuin tehnyt paljon töitä ja niin kuin valmentanut Jypistä tota junnuputkea tuossa ja ollut peissä ja Aassa vetänyt Suomisarjan porukkaa, itse pelannut Mestiksessä. Mutta kyllä täällä mun mielestä lievähkö yllätys kuitenkin, on se niin uskomaton kuitenkin se porukka ja eihän tuolla Gladiatorisen porukalla niin ei pitäisi lähteä yhtään peruuttelemaan, että kyllä vaan pitäisi joku hyökkäyspeli olla kondiksessa. En tiedä, mutta no, niin kausi on pitkä. Kausi on pitkä ja Savo-Karjalan lohko 4-2 divarissakin. Kyllä, ja Tatsa kun tästä sisuuntuu, niin mehän voidaan nähdä tässä kauden mittaan vaikka mitä. Niin, toivotaan näin tuossa, mutta kyllä mä täytyy sanoa, että kyllä aika hyvää lyöntiä on Yläinenkin saanut porukan tuolla. No, että siellä on kaikki niin käytännössä ne korejätkät jatkanut, että Pekkala on puolustuksessa ja meidän oma suosikin pelaa Hiskias Hakala, joka saa aina meiltä palkinnon siinä vaiheessa, jos me satutaan paikan päälle edes katsomo. Nimenomaan. Hän on välittömästi kaukalon paras aina pelaaja. On. Siis oliko tämä Gladiatorsin ensimmäinen matsi? Oli Gladiatorsin. Gladiatorsin. Ja ei ole pelattu vielä yhtään muuta ottelua. Ei ole pelattu. Siinä oli kato pikku alku jännä päälle. Ja sekin voi olla niin, hyvin. Niin se voi olla ja sunnuntaipäivä. Nuoria miehiä. Kyllä. Niin. Jos ne on ollut samoilla rapujuhlissa Tommin kanssa. Oliko nyt ketään Gladiatorsilla sillä rapujuhlissa? Mutta joo, se ihan mielenkiintoista. Ja mä suosittelen kaikille mennä katsomaan, että Urholla on tällä hetkellä niin kuin tämä alue. No, sanotaanko nyt näin, että paras halli. Kyllä. No, ihan ehdottomasti paras halli, toimiva ratkaisu, toimivin halli. Niin menkää katsomaan tätä kakkosdivarin pelejä. Siellä on oikeasti hyvää jääkiekkoa. Siellä on iso leveä kaukalo siellä, että siellä tulee hienoja suorituksia. Siellä pystyy niin kuin taitopelaajat menemään arvoa arvaamattomaan siellä hallissa. Ja sitten kun eihän tästä nyt pitkä matka tuonne ole pari minuuttia, niin vetää tuonne laukkaaseen katsomaan Gladiatorsin peliä. Ja kyllä. Sitten kun Peltsari pelaa tuossa isossa hallissa, niin sehän on niin ihan täysin ytimessä. Ja ykkösaikaa 18.30 lauantaisin, niin pelailee tuossa niin erittäin hyvä. Kaksivari jääkiekko. Jos Jypin pelin liput on päälle 30, niin tuonne maksaa femmaa. Niinpä. Ja tota niin, ihan viihdyttävä. Peli on vauhdikasta ja viihdyttävä. On ja sattuu ja tapahtuu. Jos peli on 5-0 ensimmäisen erän jälkeen, niin ei kannata lähteä vielä pois, niin kuin Jypin pelistä lähtee kaikki, koska se saattaa päättyä 5-7 niin kuin heti toisessa erässä. Joo. Sitten jos mennään näihin tämmöisiin huonompiin uutisiin, niin Jypin naiset luopui sarjasta. Eivät saaneet enää joukkoja kasaan tuossa ja kyllähän se varmaan suurin syy siinä hommassa on se, että kustannukset on noussut aika isoksi tässä näin ja tässä joutuu niin kuin naiset joutuu maksamaan sitä pelaamisesta. Se, että tota, niin jos naisjääkiekossa silleen niin SM-sarjassakin pitää vielä maksaa sitä pelaamisesta. Kaksi joukkuetta taitaa, oliko HPK ja HIFK, jotka tota, niin ei tarvitse maksaa yhtään mitään, mutta muissa on sitten kuukausimaksu periaatteella mennään. Tuosta oli aika monta otsikkoa, että oli noussut kustannukset ja ei ollut enää varaa pelata, mutta minkä hintaista kustannuksista tuossa sitten puhutaan? No en mä, jos mä nyt mietitään sitä, että sä niinku reissaat tolleen, sä pelaat tuommoista sarjaa, jossa reissataan ympäri Suomen, niin kyllä sen, mä veikkaan, että se on 150-200 euroa kuukaussa vähintään. Että se kausi on sitten mitä se on. Jos sen puhutaan 200 eurolla, niin se on semmoinen 2,5 tonnia kausi. Ostat itse varusteet ja luistimet alle ja muut vastaavat, niin kyllä se vähän semmoinen homma on, että joo, ja sovittelet palkkatyön
niin, aikataulut niin sen mukaan, että pääset pelireissuille, niin kyllä naisjääkiekko on valitettavan ahtaalla Suomessa. On, ja sitten nyt tuli se vielä se katastrofaaliset kisat oli tuossa, että kun Unkari, oliko se Unkari, millä häpisi. Ja Japani taas. Ja Unkari ja Japani otti sitä dunkeloa, niin kyllä mun mielestä niin nyt kannattaisi perata kaikki lävite tässä näin. Ja se kenkää päävalmentajalle välittömästi ja nyt niin sitten laittaa semmoinen, että se alataso homma kuntoon siinä, että kun niin paljon oikeasti Suomen naiset hävistetään niin luistelussa ja semmoisessa näille kärkimaille, eli käytännössä Kanadalle ja USAlle. Kai siihen voidaan nostaa Ruotsit ja kaikki muut, mutta niin kuin just se, että niin kuin nyt pitäisi sieltä alhaalta lähteä tekemään sitä hommaa vähän niin kuin junnulätkässä yleensäkin lähdetään, eli luistelukuntoon, perussyötöt kuntoon, kaikki tämmöiset näin, ja niin kuin jättää kaikkea niin kuin noita hömppäpömppää pois, mitä niin kuin on. Kyllä mä sanon, että jääkiekossa yleensäkin liikaa, että tehdään niitä korereinejä ja katsotaan, miten lantio avautuu ja muuta, kun itse on kannattaa sitä, että niin kuin luistelu ja kiekon käsittelyä, perussyöttöjä ja perus... On se kaksinkamppailu on kyllä tärkeä, mutta perustaidot pitää olla ennen kuin pystyy kaksinkamppailua tekemään. Niin tarvitaan semmoinen niin kuin siivous sinne ala ja sitten niin kuin uusi joku semmoinen, joka lähtee rakentamaan, koska pelit on hyviä. Mä oon itsekin tuomarannut niitä pelejä silloin 2000-luvun alussa, kun siellä oli oikeasti Kirsi Hänninen ja Riikka Nieminen ja Tuula puputteli maalissa. Niin olihan se niin kuin, nehän oli oikein kunnon pelejä. Katsoja oli 500-600 per peli. Isossa hallissa pelattiin lauantai-iltana niin kuin liigapelien jälkeen, kello 19 saattoi matsi alkaa. Tai sitten päivällä tyyli yhden aikaa ennen liigapeliä. Mutta nyt tarvii kyllä tehdä semmoista, että saadaan suomalainen naisjääkiekkoilu takaisin taas raiteille. Koska aihe on erittäin hyvä niin kuin olemassa ja muutenkin se, niin kuin, se homma osataan täällä, mutta nyt siihen tarvii vaan tarttua jonkun. Että ei mitään liitoukkoja enää siihen hommaan, semmoisia, mitkä on tuolla vieromailla lukenut vain kirjoja, vaan niin kuin semmoista niin kuin kunnon kuudisraivaa työtä sinne ollaan. Joo. Alas. Kyllä mä näkisin tietysti tuolla niin kansainvälisillä areenoilla se ongelma varmaan on ollut viimeiset 3-4 vuotta niin hyvinkin pitkälti siellä joukkueen johdon ja valmennuksen ympärillä, että siellä on lehtijutuista saanut lueskella kyllä hyvinkin hämmentäviä storeja, että miten siellä pelaajia kohdellaan, suositaan ja toisia ei suosita ja jotkut pääsee häihin ja jotkut ei pääse isänsä 60-sille. Minun mielestä se, että jos pelataan arvokisaturnauksessa, niin silloin sieltä arvokisaturnauksesta ei lähetä häihin eikä syntymäpäivän juhlille. Tai sitten voidaan ilmoittaa, että en ole käytettävissä tässä turnauksessa. Niin toisaalta sitten tässä mä en tykkää sitä asiasta puhua, mutta mun mielipide on se, että joukkueen paras pelaaja lähtee, paras luistelija. Mä oon nähnyt, kun se tapaan, että tuolla Instagramissa luistelee, niin se on oikeasti hyvä luistelija. Kyllä, erittäin hyvä luistelija. Niin se lähtee pois siitä, niin sitten kun pelataan joku tämmöinen peli, missä sun joukkueen paras pelaaja on, jolla on niin kuin luistin kulkee, niin se karu totuus tulee siinä silmille, koska se ei ole pitämässä sitä kiekkoa sitä vähäkään aikaa. Kyllä. Siinä itse pelissä. Niin jos. Joo, mutta toivotaan, että tämän Jyväskylän saadaan vielä naisjääkiekkoilu tuohon, että tämä niin kuin ei rupea kuihtumaan, koska mun mielestä niin kuin laji se vaan tarvitaan. Kyllä. Niin kuin ettei siinä käy sitä, että se SM-sarjakin rupeaa taas kapenemaan näin pieneksi. Joo. Hyvä, mutta mennään sitten vielä viimeiseen aiheeseen tässä näin. D-kiekko, mestaruus viime kaudella, tällä kaudella uusi valmentaja, eli legendaarinen Jari Tappi Tapper. Tapperille terveiset sinne, jos kuuntelet. Et kuitenkaan kuuntele, mutta täällä se suosikin pelaajas Heikki, näitä B-juniorin vuosilta jauhaa. Niin D-kiekko, niin ei sille löytynyt oikein vetovastuuta siihen, kuka sen homma olisi pistänyt pystyyn. Ja se ei tarvii aina semmoisia puuja tie sinne taustalle, mutta mä veikkaan, että sinne vaan nyt ei enää löytynyt. Tuli liian paljon muutosta siihen ja vaihtui uusi valmentaja, koska Tapperi oli äijä. Se oli isolle äijä, se oli äijä. Että se on niinku semmoinen hahmo, että sen valmennukseen halutaan tulla ja muuta. Ja sitten kun tulee uusi valmentaja, niin jos ei se saa siihen niinku heti semmoista niinku kourin tuntuvaa otetta, niin siitä alkaa hiljalleen yksi kerrallaan pelaajia lähtemään pois. Ja sitten me ollaan tilanteessa, jossa niin nyt ollaan, että sit luovutaan sarjasta. Ja nyt se tarkoittaa sitä, että tämä kakkostivari tällä alueella, nyt on nimittäin alkaa ukko olla, niin kuin mä sanoin, Gladiatorsissa on peltsareissa. Mm. Mä en Urhoa, mä en ole kattonutkaan, ketä sinne meni tuossa, no, mutta ne nimet, jotka mä tiesin, niin ne oli, näihin kahteen meni. Kyllä. Mut semmonen. Se on kyllä ikävä homma, ja Suomen sarjakin on viihdyttävää kiekkoa, niin uskoisin, että Jyväskylän kokoisella talousalueella yksi Suomi-sarjan jengi pystyisi kyllä toimimaan ihan kohtuullisella raameilla. Minä olen sitä mieltä, että se Suomi-sarjan jengi pitäisi olla jossain muualla kuin Jyväskylässä ja
Minä toivon, että tämän kauden jälkeen se on suolahen uro. Minä toivon syvästä, ja vähän vaan ilmoittanut, että oli jostain lukevina, että tavoite on tälle kauhelle niin nousta sen Suomen sarjaan. Saitko eli SS. Saitko sä Pekkalalta jo tilinumeron tästä kommentista? Jollain, nämä mikrofonit on maksettava. Siirrytäänkö sitten tästä näin, tästä tämmöistä alasarjaa, sanotaan tämmöistä tiiseristä, niin näihin tiettyihin jenkeihin tullaan kyllä sitten pureutumaan vähän enemmän ja katsotaan sitten ketään muuta tähän hommaan otetaan mukaan, mutta tätä on kyselty, niin ei mitään. Tässä on jo oma isänukolle terveisiä taas kerran tuossa noin, se sanoi, että puhtikaa enemmän sitä juniorijääkiekkoa siellä, että sielläkin on uskomattomia tarinoita, niin tässä vaan isälläkin terveisiä sinne, että otetaan nyt joku päivä se haastattelu tänne näin, että voidaan toisiamme vähän aikaa siinä tarinoida tästä juniorin jääkiekosta yleensäkin. Tämä on semmoinen skenaario, jonka sinua on toteutuvan, että on kekäläinen, et kekäläinen. Joo, tässä voidaan, studiossa. Siinä on varmasti kyllä semmoinen, en tiedä, no, se on varmasti mielenkiintoista kuultavaa siinä. Mun, molemmat rupeaa vaahtoon. Mun pitää täältä äänipöydästä etsiä se semmoinen beep-nappi. Beep, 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 beep. On niin kuin radiosähköttäjä aikoinaan. Kyllä. Ties, ei mitään. Semmoista alasarjakorrelissa tässä meni enemmän kuin 10 minuuttia ja meillähän kohta veke painaa tuota niskaa. Koputtelee ovelle tuossa, niin mennäänkö Jypin kauden alkuun? Kyllä voidaan minun puolesta mennä. Mitä hajatelmia? Tosi ristiriitainen olo. Mun mielestä kotona pelattiin ihan sikaa hyvin. Ja oli mun mielestä hieno tapahtuma. Hieno teki se, että et päässyt ääneen siellä, niin se kruunassa koko homma. Mä olin rapujuhlilla. Mutta ei niin. Mun mielestä oli aika kiva syke Jyväskylässä. Tässä kun puhuttiin, että nyt on niinku on uutta valmennusta ja on niinku peliä renssillä ja löyty rahaa tiskiin, niin 3500 ihmistä kattamassa kiekkoa ja oli hyvä matsi. Nyt taas vierasmatsit, niin tullut jonkun verran luntatupaa. Tosin en kattonut kumpaakaan noista vieraspeleistä. Et siltä osin niin menen nyt aika lailla hakuammunnalla ja tässä pälyilivästi epätoivasti kattelen teidän suuntaan, että puhukaa nyt äkkiä jotain. Että mitä kerro vaan ihan rehellisesti niin kuin ensi fiilikset. No, mulla on silti aika luottavainen olo, niin kuin tähän meidän podcastiin ja kaikkeen elämässä yleensäkin, se on aina semmoinen vakio fraasi. Mutta jollain lailla se kiekko, mitä mä Jyväskylässä näin, nyt näytti siltä, että Lähi-Tapiola-areena ei ollut kiva paikka vieraille pelata. Sillä taklattiin kuin viimeistä päivää, neloskenttä viuhtoi ympäri kenttää. Sitä oli kiva seurata, oli aika tehokkaita jypihyökkäykset, tehtiin monta maalia, niin en mä niin näe mitään syytä, että no, mä oon Riikassa nyt ensi keskiviikkona, että se on yksi hyvä syy, että mä en oo hallilla, mutta muussa tapauksessa niin en näe yhtään syytä sille, että miksi ne paikan päälle ei kannattaisi mennä livenä kiekkoa katsomaan. Niin, sitten neloskentän sanoit, niin kyllä täytyy sanoa, että nyt niin kuin Braden Christopher on oikeassa paikassa. Mä tässä edeltävässä jaksossa olin sitä mieltä, että sille pitäisi antaa potku, että se on perkkä kuluerä tässä hommassa. Nyt mä oon muuttanut täysin mieleni, koska jokaisessa pelissä, minkä se on pelannut tämän Bettmanin ja Wittgrenin kanssa, niin missä on ne tyhmät jäähyt? Ei ole yhtä ainutta helvetin turhautumista tullut missään tilanteessa. Jos tökkii maalieessa, niin menee tyyliin puolustamaan kaveria siinä. Wittgren tekee pisteitä, tekee maaleja, ja Bettman ei tee mitään muuta kuin taklaa, koska se on heti sen näköinenkin siellä, että niin kuin sitten, ja mä tykkään sitä, mä oikeasti mä annan siellä hihittele itsekseni siellä kulmassa, niin vanhan liiton päätykiekko tulee, niin Bettman ei yritäkään pelata sitä kiekkoa, vaan se taklaa sen ensimmäisen pois, jolloin tulee toinen vastustaja siihen, ja se pitää sitä suojaa sitä kiekkoa siinä sen verran, se saa kaksi kukkoa itsensä kiinni, jonka jälkeen Braden Christopher, tämän ketjun taitavimpana kaverina tai Wittgren tulee viemään sitten se kiekko sitä alta pois ja aina saadaan ylivoimatilanne sinne ylivoimamaalille. Ihan siis klassinen sellainen nelosketjun pelityyli, mikä on siinä ja mikä parasta, niin Rautakorpi, Nieminen ja Pönski kolmikko, niin laittaa se aina aloittaa joka erää siihen, että niinku heti vaan räminä päälle siinä ja mä jotenkin mua lämmittää se ihan suunnattoman paljon siinä. Se mikä ei sitten lämmitä, niin nyt on vähän semmoinen tilanne, että mä nyt oottasin enemmän, niin kun, nyt vähän yskii, Sami Niku ei oikein kiekko pysy hallussa tällä hetkellä. Voi olla, että siellä nyt on vähän pientä alkukankeutta ja toimitaan näin, mutta kun ei pysy kiekko yhtään hallussa ja ne syötöt, mitä on nähty ja nousut, niin ei ole oikein semmoista, niin kun, Jyväskylässä oli se, oli ihan hyvä peli, mutta se, että kun susta povataan sitä, että sä oot niin kun se The Buck tänä vuonna sarjassa.
niin pitäisi se olla se tupakki siinä vaiheessa. Pitäisi olla nyt niin kuin hiljalleen ruveta näyttää niitä juttuja siitä. Ja pitäisi olla perusasioita. Sitten kun se oli se ässien, voi hyvä lue sentään. Sillä ässien ensimmäinen maali, mikä se oli se, teki se Feenu. Mm. Se oli se kaveri, kun ei ollut Peetu, kun se oli Feetu, se etunimi siinä. Mä en muista edes sukunimeä siinä. Se kaveri, joka hymyilee sillä kentällä koko ajan, se ässien jätkä. Niin siinä maalieessa tekee sille, saa ihan itsekseen seisoskella siinä. Neljä jyppiläistä ja yksi joka kaikki sopii samaan kuvaan, oli siinä vierekkäin. Se oli vähän niin kuin semmoinen, tiedätte se itä-länsi peli, mitä pelattiin ala-astella. Yksi siinä keskellä ja sitten juostaa ristiin sitä idästä länteen tälleen näin. Niin se oli siinä keskellä tälleen itsekseen, se oli maalivahti sitä vastassa ja se teki sen maalin. Ja sitten siinä niin kuin Niku kattelee toiselle ja sitten niin katsoo toinen toistaan siinä, että kenen tämä piti tämä ukko tässä keskeltä ottaa. Näitä samoja asioita, mitä me tuolla 10-vuotiaiden kanssa käydään jatkuvasti. Ota mies pois maalilta. Se on ihan sama siinä vaiheessa, jos se itsekseen on siellä, että vaikka se ottaa niin kuin katsoja, tulee sitä katsomasta ottamaan sen kaverin pois siitä. Mutta niin kuin, kyllähän se nyt pitää tuommoisten ammattimiesten, niin kuin, ei tuommoisia mokia voi sattua. Ja sitten niin tulee siitä se 5-0, ensimmäistä maalista lamaanotaan sen verran, että niin kuin, sitten tulee 5-0 takkiin siihen, että mä odottaisin Nikulta lisää. Plätser on ihan ok tällä hetkellä. Mutta ei se ole se sama Plätser, joka pelasi KK:ssa tai sama Plätser, joka pelasi niin Tapparassa. Vaan sillä on eri laita hyökkäjät, mutta onhan sillä semmoisia ukkoja siinä lajalla ollut nyt tuossa noin. Eikö se ole pelaa Roopan kanssa? On. Niin. Ja sitten toinen, sitten yksi juttu, mikä on Roopan kanssa, niin kaikki odottaa nyt tällä hetkellä sitä 30 maalin kautta, että se tulee se 30+11, eli se 40 pistettä. Mutta jos mietitään näitä muita kausia, mitä Roopa on vetänyt, se on 20-25 pisteen väli tässä. Ja Roopa tekee helvetisti hommia siellä, mutta nyt ei vaan osu. Et siellä on nyt semmoinen kuuluisa apina selässä. Samoin on Kemelillä. Tuli se yksi maali, mikä tuli silloin ekassa pelissä, kun se pääsi ampumaan sieltä jaloista. Se vetohan oli ihan ok hyvä, mutta olisi Make pystynyt sen ottamaan sellaisen sporttia vastaan. Niin se oli hyvä se maali, mutta sen jälkeen niin on ollut semmoinen vähän niin kuin, ei ole ollut semmoista raikasta menoa. Lassilla tuli siihen rinnalle, Lassilla on mun mielestä itse asiassa pelannut hyvin kahteen suuntaan. Mutta sitten Kemelistä niin pikkusen on taas niin kuin pöntössä silleen, että ettei tällä vaan taas jännittää sitten niin kuin, että miten tässä, kun on varmasti on nuorella miehellä paineita ja mä tiedän se, että siellä on niinku varmasti, niinku varmasti tämmöisiin asioihin niinku on apuja olemassa, mutta jotenkin musta vaan näyttää siltä, että nyt niinku mä alku on ollut vähän, mä toivon ja uskon, että tämä menee parempaan suuntaan, mutta tässä on ollut sille. Geoff Platti harjoituspeleissä paljon aloitusvoittoja ja muuta, nyt on ollut ihan ok, mutta se, kun se semmoinen, että pitäisi olla kuitenkin niinku, jos sä oot tuonne vanhan liiton taitosentteri, jos me katsotaan vaikka jotain Kontiolaa tai Jorstia mihin ja mä aloitan niin plätin lasken samanlaiseen nippuun kuin ne jätkät on siinä. Niin ei se oikein ole vielä. Tämä vähän hakee tämmöisiä uumia, mutta niinhän se Nieminen sanoi, että eihän tässä vielä kannata mitään johtopäätöksiä vetää. Eikä tässä vedetäkään, mutta kyllä tässä vähän niin kuin, kuitenkin vähän hivutellaan näin sanotusti. Nyitä lankoja. Niin, vähän lankoja. Mutta tota, jos sanotaan vielä hyvää, mihin mä oon ollut tyytyväinen, niin se velatsi kehitykseen. Nyt turha semmoiset, että jalkakikat on jäänyt pois siinä ja ylimääräiset kiemurat. Siitä on tullut suoraviivainen laitahyökkäjä. Kyllä. Taidolla tullaan sisälle suojaamalla maalle, kun kaveri on noin 4 metriä pitkä ja 6 metriä pitkä mailla ja 53-numeroinen luisti, niin semmoisella voi tulla sinne. Se on mulla mun mielestä ollut erittäin hyvä, vaikka nyt ei ole vielä ihan älyttömästi kolissut pisteitä, mutta niin kuin mä oon digannut. Pääskin Jyppi pelaa Porissa ylivoimaa? Pääsin pari kertaa, pari-kolme kertaa. Joo. Ei se... se ei oikein. Toinen YV-koostumus sai peliä aikaiseksi, mutta toinen oli vähän semmoista. Ässät antoi kyllä aika kovaa kiekolliselle miehelle painetta, että siinä ei saatu rauhoitettua. Ainakin tämä oli niin kuin minun tulkinta. Antoi siis todella hyvin. Sitten siis painetta. Mä ootin siitä, että pääsi sitä neljä läpi syöttämään, kun Kemeli hakkaa mailaa, huutaa sinne ja oikeasti lähettää savumerkkejä, että tuolta puolta näin niin kuin oikeasti lapaan pystyssä tälleen. Mm. Että niin kuin nyt, ja tänne syöttöön, niin ei kertaakaan sitä neljä läpi tullut. Olisiko yhden kerran tullut siihen, sitten se veteli sinne plekseihin sen. Joo, se taisi mennä vähän yli tässä laukaa. Mutta niin kuin, siis jotain nyt, mutta ei tässä, kausi on vielä nuori. Kausi on vielä nuori tässä ja uskotaan, että mennään parempaan suuntaan, koska nyt niin kuin, sanotaan, että ei ihan hirveä kiekkokiima ollut vielä ensimmäisessäkään pelissä, kun meni tuonne halliin, mutta siinä vaiheessa sitten kun halusi aloittaa puhumaan, mutta ei kuitenkaan saanut puhua, kun PA-vihkeet hajosi, niin sitten aloin vähän niin kuin kiinnostaa taas tämä touhutus, koska se oli hyvä, Jyväskylän peli oli hyvä, mutta kyllä se oli sitten se, kun olisi oikeasti märärätillinen naamalla. Ulos puhallus heti perään. Mä lähden vähän samalla linjalla kuin Tommi tuossa jo alkuun sanoi, että vähän on kaksijakoiset fiilikset. Ja nostan tämän kotipelin, koska sen näin livenä, niin tähän ensin.
niin, ja toistan tässä myös Heikkiä, onhan meidän nelosketju tällä hetkellä, niin on se ihan timantti. On. Aivan käsittämättömän hyvä koostumus jätkillä. Mm. Ajatus toimii, just niin kuin sanoit, että siellä menee, Petmanni menee raastamaan, ja sitten siellä on Kristoffer ja sitten Widgren taitomiehiä, jotka pystyy taas tekemään niin kuin tulosta tarvittaessa. Ja Kristoffer on, siis se on noussut potenssiin 3 viime kauteen nähden. Ihan eri mies kaukalossa nyt. Peli-ilo ja tekee töitä molempiin suuntiin ja nimenomaan pelaa tarvittaessa kovaa, mutta pelaa niin kuin, ei ota semmoista tyhmää ylilyöntiä siihen hommaan mukaan. Et on tosi, tosi tyytyväinen. Ja yksi mikä oli kotipelin ehkä semmoinen, millä pääsi herkuttelemaan, niin kyllähän tämä Lassila Kemel ja sitten tuo Lahti. Niin Seme, joo. Siitä on lupa odottaa siltä ketjulta. Kyllä nyt jo näki, että rupeaa askelmerkkejä löytyy ja nimenomaan kun Seve on vähän yksinkertaistanut sitä pelaamista, ei enää lähetä niitä tämmöisiä äärimmäisen viihdyttäviä ja taitavia harhautuksia tekemään, vaan pelataan taitavasti, mutta pelataan niin, että se kiekko pysyy itsellään. Sitten se syötetään tai ajetaan maalille tai ammutaan maalille, mutta siinä on semmoinen. Ja näistä 3 vesselistä, niin se Lassila, niin pääsi vähän meikäläisen yllättäen puskista. Harjoituspeleissä katsoin, että hitto soiko, tämähän on potentiaalinen kaveri. Ja jatko kyllä ainakin tässä kotipelissä, niin ihan siitä, mihin harjoituspeleissä jää. Niin, tässä on kyllä, että tätähän Suomessa kutsutaan, niin meillä Laine-Aho-ilmiö. Niin. Että silloin kaikki seurasi Lainetta, kun se oli Suomessa tuossa noin ja muuten. Ja sitten Aho saa ihan rauhassa duunata tuolla. Kyllä. Ja on tällä hetkellä tilanne tuolla NRissä. Samoin oli Rantasen kanssa, että tota, niin kyllähän kaikki tietysti hirveä potentiaali on siellä olemassa, mutta sitten tota, niin, tässä tuli, ja mä olen vähän samaa mieltä sitä Lassilasta, että se Kemeli on ollut niin hyvä siinä hommassa, että niin kuin se, ne viime kaudet, se on niin kuin ollut tykki alku, silloin kun se tuli eka peliä pelaamaan, se latoi sen maalin, se on toisessa kaudella. Ja nyt sitten viime kausi, ja nyt sitten tämä alku, niin sehän tuolla Sporttia vastaan lähti se paikka, ja tuli harjoituspeleissä, pääsi latoamaan niin kuin ylivoimalla maaleja. Tossa, niin se saa se Lassila hiljaa rakentua sillä taustalla, että tota, niin, totta kai mä toivon siihen Kemeliin ja mä uskon siihen, että me tota, niin, nähdään se vielä joskus tuolla isossa valoissa. Mutta Lassila tulee siinä taustalla silleen, että ne on vääntänyt kahdestaan tuossa ja hyviä joukkoja kavereita ja sitten se on se Lahtinen, niin jotenkin semmoiset kaikki ylimääräiset ja tyhmät semmoiset erikoispipstaakkeli temput, mitä se teki tässä viime kaudella, ne on kaikki pois. Ja sitten ne järkeviä syöttejä. Ei ole aina se, että jos sulla on 2, että helppo toho ja tuossa 5 ukkoa välissä, mutta niin todennäköisyydellä 4% todennäköisyydellä saa saattanut takakulmalle syötettyä. Ne on jätetty kaikki pois. Pistetään tuohon vierelle tota, niin, kaverille vaan tota, lyhyt kiekko ja itse liikkeelle siihen. Tämä jääkiekko on aika yksinkertainen peli loppupeleissä. Kyllä, just näin. Yksi semmoinen juttu, mikä tästä alkukaudesta on kanssa vielä jäänyt mieleen, on se, että mä veikkaan, että sana prosessi tulee toistamaan aika monta kertaa. Mä haluaisin puhua nyt meidänkin podcastin, niin voin suhtautua tämän niin kuin prosessiin. Kyllä. Tämä kehittyy tästä vielä. En tiedä mihin suuntaan, mutta joka tapauksessa prosessi on kesken. No, kuuntelijaluvut on kehittynyt positiiviseen suuntaan, niin siitä voisi olettaa, että jopa meidän tekeminenkin on ainakin, ei se ainakaan romahtanut. Eli päätätkö, että prosessi on hyvillä raiteilla? No, kyllä, mä näin tämän muotoilisin tällä hetkellä, mutta ainahan se, kaikki on mahdollista. Mä kävin haastattelemaan Niemistä siellä tota, Blackstagella siinä ennen sitä peliä. Siinä se, siellä, tota, ja, no sehän katsoo siinä, kun se, niin se yksi rouva kysyi siellä, minä en halua sitten nähdä niitä päätykiekkoja siellä ollenkaan. Nieminen sanoi, että päätykiekko on ihana. se kuvaili tälleen näin. Mä katsoin käden liikkeen siinä ja sitten oli hyvä niin itsekin siellä se, rouva katsoi sitä silleen, että hetkinen, päätykiekko on ihana, päätykiekkoja pitää heittää. Kyllä. Tuli taiteellinen näkemys tuli siinä. Joo. Ja kotipelistä tietysti, kyllähän Laurikainen on nostettava myöskin tapetille, että oli varmaan silleen, sanotaan, että järkevä iltapuhde, mutta oli tärkeitä koppeja. Ja oliko siinä nyt mitään? No oli siinä ne ylivoimat. Ylivoimat toimi Hippoksella hienosti. Ja se on mielenkiintoinen nyt seurata, kun Jerry on heitetty sieltä toimistosta nyt sinne niin kuin vaihtoaition puoleiselle laidalle ja Plätti on siellä sitten toimistomiehenä, mutta Jerry on kyllä siitä hyvä pelaaja, kun se pystyy pelaamaan siinä ylivoimassa paikkaa kuin paikkaa, ei sille ole mikään ongelma se, että hän ei enää olekaan siellä. Ja Roopa siinä keskellä on väläytellyt niitä, siihen on yritetty hakea syöttöä, on tullut hyviä vetoja siitä, mutta ei vielä ole ihan samaan malliin kolissut kuin pari vuotta sitten. Ei ole vielä, mutta niin kuin nyt on niin kuin lupa odottaa tuossa
Mä veikkaan, että siellä Roopalla varmaan kyllä se ajatuksen pyörii, että edellisen kerran, kun mä oon täällä lattunut, niin 30 maalia on tullut. Mm, kyllä. Vielä on aikaa siis. Siihen on aikaa vielä. On, ja sitten tota, yksi mikä mua tossa, niin tota, mikä on ollut hyvä, niin Teemu Suhonen. No joo, kyllä. On, Suhonen on ollut oikeasti hyvä silleen. Mä ajattelin ensin, että nyt tulee taas yksi hyökkäävä pakki tähän lisää. No ei paskat, nyt Heikillä taas meni tällä kertaa väärin se, että kun mä muistin Suhossa semmoisena niinku, että tota, niin mennään, mutta sehän on niin puolustuspäähän ollut erittäin hyvä siinä ja lähinnä nyt kun siihen tota, niin, toi niin kuin silleen, että jos meitä niin pakistoa tällä hetkellä, niin eniten huolissaan, että se Wimberillä ei oikein niin ole lähtenyt yhtään tuossa, että kun jatkuvasti ollut myöhässä, mutta niin Suhonen on ollut todella hyvä. Suhonen yllätti, joo. Ja siitä aika paljon tuolla sosiaalisessa mediassa, etenkin Twitterissä, käytiin keskustelua, että tarviko Jyppi nyt vielä tämän profiilin hyökkää tai puolustavaan tai puolustajan tähän lisäksi, kun näitä kiekollisia puolustajia, siellä on kuitenkin Teves ja Niku ja, ja Ottavainen, joka nyt on pelikielossa ollut, on vielä ensi pelin, mutta tuota, pystyy siihen peliin. Seppälä on, on sanotaan, että se ei nyt ihan puhdas tämmöinen hyökkäävä puolustaja, mutta kuitenkin kykenee sitä peliä aika nopeasti avaamaan. Mutta kyllä nyt täytyy niin kuin miettiä uudestaan näitä lausuntoja, että Suhonen on yllättänyt. Ja on, ja sitten vähän niin kuin lähinnä se, että kun kakkonen istuu tällä hetkellä seiskapakkissa ja oliko seiskapakkina, Jyväskylässä pelasi 10 sekuntia. Mm. Eli kävi varmaan, tota, joku oli huutanut me kentälle ja sitten huutin, elää meikkää. Ja tuli takaisin sitä laajan ylitä, niin, tota, niin jotenkin, mä ajattelin, eikö sitä Wimberia pystyisi niin periaatteessa kakkoselle korvaamaan tuossa tai niin kuin, kun olisi kuitenkin oma sen. Nyt kun mennään Ottavainen tulee takaisin, musta tuntuu vähän siltä, että Wimberi on se, joka lähtee nyt niin kuin, sitten tuonne filaa vähän haistelee siihen. Se voi olla, ja sitten kun Seppäläkin on tällä hetkellä vielä ollut pois rosterista. Eikö niin, sekin on vielä. Että kunhan Silukin sieltä palaa, niin miten pakisto muotoutuu uudestaan. Ja nyt nostan, kun muistan, kun äsken mainitsit tuon Porissa tulleen maalin, missä Niku katteli vähän näin, että oliko se mun vai sun mies, niin nehän pelasivat Tevesin kanssa pakkipareina siellä. Niin, ok. Optimitilanne on se, että ne kääntää nopeasti hyökkäyksiä, pystyy jalalla viemään kiekko ylös, toimii viivapelotteena, mutta se, että tarvitaanko me kahta samassa pakkiparissa semmoista, olisiko toinen esimerkiksi Peltola tai Ottavainen, joka pystyisi pikkusen pelaamaan enemmän sitä omaa päätä. Niin, onko se Teves tehnyt yhtään mitään tässä alkukaudesta vielä niin kuin semmoista niin kuin uskomattoman maagista, mitä se teki harjoituspeleissä? Onko se tuonut jalalla kertaakaan? Kauniisti se luistelee no, siihen. No, se, kun se, niin, kun se on se, että kun vaikka mäkin näytän hyvältä, niin mä en ole hyvä. Niin se, että, niin se, niin se ei välttämättä se, että kaikki niin kuin se, niin kuin, mä en ole vielä nähnyt oikein siihen mitään. Mä uskon kuitenkin, kun se potentiaali siellä on olemassa. Potentiaali on olemassa ja se on, Teves on ollut niin lyhyen aikaa vielä jengin mukana. Sehän tuli vasta elokuun lopulla, kun se oli, kun julkaistiin soppari. Että ihan taatusti tulee parantaa. Ihan taatusti tulee Nikukin parantaa. Mutta tota, mielenkiintoinen, koska meillä on sitten siellä tosissaan tällä hetkellä on kaksi, tai käytännössä kolme, kun kakkonenkin on mukana, niin kyvykästä pakkia vielä, jotka ei ole käynyt kaukalossa. Niin miten nämä tästä muotoutuu. Jos ei kakkoselle rupea peliaikaa tulemaan tuossa, niin tekisin kyllä semmoisen homman tässä, että pistäisin saman tien niin kuin verkot pesille ja tuommoista siis tuon tyylistä pakkeo kakkonen, niin ihan varmasti monessa liigajoukkueessa on paikka tarjolla. On. Kyllä Suomesta löytyy 5-6 jengiä, jotka sen kakkosen ottaisi mielellään omaan porukkaansa. Onko yksi niistä Laukan Gladiators? Ei ole liigaporukka kyllä vielä Laukaan. Voi olla, että Tatsa soittaa siinä vaiheessa, jos mies lähtee tuossa vapaalla markkinoilla. Mutta se, että en ole huolissani, en pätkääkään ole huolissani tästä tilanteesta. Ei. Et nyt on 3 peliä pelattu, meillä on uusi valmennus, meillä on puolet joukkueesta uutta. 57 peliä vielä jäänyt. Niin. Onko Rautakorven joukkueet ikinä ollut alusta alkaen semmoisia pistejyriä, että ne on takonut 9 pelistä tai 10 pelistä 9 voittoa? En ole kyllä kattonut, en ole tuolta kautta miettinyt, enkä kyllä kattonut mitään tilastojakaan siinä. Totuushan siinä on se, että niinku, onhan se nyt sen verran kovaa se niinku kesäreenattu tuossa, että ei sillä voi paikata, ei sillä nivuuset ole vielä auki läheskään. Ei, se peli on, ei ole vielä ollut uomissaan niinku kertaakaan, kaikilla paitsi nelosketjulla. Mm. Mutta siinä perustuukin siihen, että heitetään kiekkokulmaa ja Petman perään. Kyllä. Et se on vähän niin kuin oikeasti, että se on kun sorsan metässä alkaa, että sanoo, että päästään kultana noutajan tuonne uimaan ja ammutaan kaikkea, mikä oikeasti, mistä kuuluu maak. Niinpä. Että tota, niin, se on siis se on yksinkertainen siellä.
Vieraspeleistä, kun en niitä nähnyt paikan päällä, sporttipeliä en nähnyt ollenkaan, kun olin työhommissa, mutta S-pelin näin telkkarin välityksellä, niin ihan kauhean syvällisiä analyysejä en lähde niistä tekemään. Otetaan te tässä vielä vähän Tourujoissa uudessa uomassa vesivirtaa ja pikkusen tulee pelejä jätkille alle, niin katsotaan sitten vaikka ensi ja seuraavissa jaksoissa. Niin mä rakentelin vähän tuohon alkuun semmoista pientä, pikkusen huolissaan, mutta nyt sä niin veljellisesti vähän ohjastamaan oikein suuntaan tuossa noin. Toverillisesti, niin kuin meidän Vaajakoskella sanotaan. Kyllä. Prosessi kehittyy. Prosessi kehittyy, ja sekin, mikä tuossa pistin kilpailevia, tai ei voi sanoa kilpailevia, vaan tuota SM-liigan ympärillä pyöriviä podcasteja, niin on tämmöinen kuin Liigapyykki, mikä on nimellä aika hauska, mutta myöskin äärimmäisen laadukasta podcastia jätkät tekee. Siellä on Nättisen Topi, ja sitten kukas tämä toinen Vesseli oli, joka siinä nyt oli. Näkkiä muista nimeä, mutta varsinkin Topihan maalaili piruja seinälle ja sanoi, että Jyppi on suurin piirtein siellä 16 kauden jälkeen 15 jengi sarjassa. Niin nyt Topikin viime jaksossa niin korjasi pikkusen ennustetta ja sanoi, että kyllä se voi olla siellä jossain kympin nurkilla Jyppi. Niin että, se, siis, että kyllä kato. Niin se, ja sitten niin kuin jengi tuli meikäläiselle huutamaan, että tuo jatkaisin 8-10 ja muuta, mutta hei, mä korjasin 8 ja tiedättekö te, mikä tekee se on 8 muuten? No. Petteri Sihvonen, eli johtava, ilmoitti MTV3:lla, tuolla MTV3 löytyy se siinä, Jyppi on 8. Noniin. Ja jos Petteri Sihvonen ilmoittaa, johtava jääkiekkoanalyytikko, niin silloin ei niinku, sanotaanko nyt tää, että ei meillä mitään konekivetoa tästä ollut, se oli sitä kultakypärästä. Mutta tota niin, olisitte voinut oikeasti pullot tuoda tähän pöytään tässä näin. Tässä vaiheessa kyllä. Johtava ja minä ollaan samaa mieltä. No, niin ja sinä olit samaa mieltä sen jälkeen, kun Petteri ilmoitti oman kanssa. Sitä ennen sä olit ihan eri mieltä. Petteri soitti mulle ja sanoi, että mitä Heikki, että sä oot 8 sulla. Sitten mä kerroin perustelut siihen, että no, hän on täysin samaa mieltä. Ja ootan, mä teen tuonne MTV3 pikkuklipiin sitten. Kyllä. Mutta Topille terkkuja, jos tulet kuuntelemaan, niin kyllä se kaikille se järkevöitymisvaihe koittaa enää tai myöhemmin. Joo, Topihan tulossa meille vieraaksi tuossa, niin koitetaan saada vaan aikataulut soljumaan yhteen. Mutta marraskuun alkupuolella niin varmaan käydään Heikin kanssa tuolla IFK-JYP-ottelussa, niin käydään samalla sitten sillä reissulla Toppua jututtamassa ja katsotaan, saadaan aika mielenkiintoista. Ja toinen kaveri sen podcastissa on Jere Hultin. Joo. Kyllä, justiinsa näin. Mä mietin, että kukaan sen toinen oli. Ihan oikein. Joo, mutta pojilla on semmoinen hyvä analyysi. Kuulkaa ihmeessä Liigapyykkiä podcast. Joo, kyllä oli positiivinen yllätys. Oli. Siinä oli semmoista syvää rauhallista analyysiä, kun tää on tämmöistä enemmän jauhamista ja sitä, että mietitään, että onko Tommi ollut rapujuhlilla vai ei. Ja kun kaikki tietää, että onhan se. Kyllä. Mitäs sitten? En mä tiedä. Mun mielestähän me tuossa täräytettiin Jypin tiimoilta mun mielestä pöytä aika tyhjäksi. Ja me ollaan nyt 43 minuuttia tässä jo horistu, että jos ei teillä ole mitään isompaa, niin mun mielestä me voidaan lyödä tästä kahvipaussi päälle ja odotellaan tuo urheilutoimenjohtaja Mikko Veke Viitanen tähän. Ja Tommi pääsee pakkailemaan kalsareita ja sukkia matkalaukkuun. Ja sun jakkaralle ja sun luureihin tulee sitten Veke kohta puoliin, niin jatketaan. Rapujuhlille. Eksoottiseen. Nyt mä luulen, että mä puhun tässä pitkään, että mun rapujuhlakausi alkaa lauantaina, niin musta tuntuu, että se kyllä päättyy, koska nyt ei vaan enää kuontalo kestä vastaavaa ilotulitusta. Mutta meinaan lähteä siis eksoottiselle reissulle. Rapujuhlille uureisille. Alkaa Seinäjoelta tänne. No, se on kyllä eksoottista. S-kiekolle terveisiä. No, siitä lähdetään Latviaan. Sitten no niin. Seuraavaksi. Siellä ei rapukulttuuria niin tunneta, niin se ei lähteä kauas. Mutta kirkkaita ne osaa ottaa. No toivotaan, koska minä en. Kyllä. Kyllä. Hei, lyhyen tästä kahvitauko päälle ja niin. Jatketaan kohta sitten Veken kanssa vielä tarinoita. Legendaarinen Veken kakkososa, eli onko tämä nyt sitten Veke Strikes Back? Kyllä, tämä on nimenomaan se. Ja jouluna vetään sitten The Return of Veke. Juuri näin. No niin, ei mutta kakkososio pari sitten ja tähän vedettiin jo ensimmäistä 5 minuuttia, mutta meillä on rekki ollenkaan päällä, niin ei kysytä enää kuulumisia Veke, mutta jakson nimi on siis Veke Strikes Back kakkososuus ja toivottavasti tulee se niin sanottu With Vengeance -osio sitten tuossa joulun tiimoilla, mutta
ihan mielenkiintoisia aikoja edetä. Viimeisen kerran, kun sä oot käynyt täällä näin, niin oikeastaan mistään ei voinut puhua yhtään mitään. Ja se oli erittäin mielenkiintoinen keskustelu. Siinä vähän niin kuin hivuteltiin tälleen näin, tai ainakin Riku halusi hivutella, kun oli palokahorilla nähty vaalea takatukka viuhahtavan tuolla noin. Skodan ratissa. Niin, niin. Mutta milloin tämä homma niin kuin lähti kehkeytymään siinä, että milloin oli niin kuin semmoinen tieto, että nyt me aletaan rakentamaan tämmöistä niin kuin massiivista tälle, että tehdään tämmöinen niin sanottu aika iso suunnanmuutos Jyväskylälle. Missä vaiheessa tätä vuotta niin se lähti niin kuin kehkeytymään tämä asia? No, eihän tietystikään asiat tapahdu hetkessä. Että totta kai kun otetaan vähän aikaperspektiiviä, niin oltiin monessakin suhteessa vähän ehkä takamatkalla niin kuin muutama vuosi sitten, kun aloitettiin esimerkiksi Korpela Riston kanssa, tultiin taloon ja siinä oli omat haasteensa ja sitä kautta alettiin sitten vähän muokkaamaan ja siinä oli tietynlainen visio, että miten ehkä vähän pidemmällä aikavälillä niin saataisiin sitä hommaa niin kuin jaloilleen ja viime vuoden puolella, loppupuolella sitten, niin meillä oli puheenjohtajan kanssa sitten semmoinen keskustelu, että ilmoitettiin, että seura tulee tekemään niin kuin aloittaa tämmöisen strategiatyön, mihin liittyy vahvasti sitten niin kuin urheilun niin kuin uudelleenjärjestely ja tavoitteellisuus ja samassa sitten tätä data ja digi- ja markkinointipuolta ja omalle osalle jäi sitten niin kuin tämän urheilupuolen niin kuin työstäminen muutamien henkilöiden kanssa ja sitä kautta se sitten alkoi niin kuin rakentua, että kyllä ehkä se oli enemmän sitä kevät-talvea, kun alettiin niin kuin sitten näkee, että ehkä se suunta, mitä nyt ollaan lähty tekemään, niin on sitten se, mitä seura oikeasti haluaa ja mitä seura hallitus haluaa niin kuin myös niin kuin panostaa siihen. Tai sanotaanko, että otetaan semmoista hallittua riskiä myös sen talouden puolelta, että se on kuitenkin aina, kun lähdetään urheilubisneksessä niin kuin sijoittamaan tai panostamaan johonkin, niin siinä on myös niin kuin aina se tietynlainen riski olemassa, että se ei aina niin kuin onnistukaan myös. Mutta kevät-talvea se oli ja siihen niin kuin koko seura sitoutui hallitukseen ja työntekijöiden puolesta ja sitten ollaan koitettu tehdä sitä työtä sen mukaisesti. Et ainahan se ei niinku onnistu silleen, kun sanotaanko unelmissa haluttaisiin, että totta kai ne tavoitteet pitää olla kovat, niin kuin siinä meidän strategiassa onkin ja tavoitellaan niinku aika mun mielestä kovia asioita tietyllä aikaperspektiivillä, mutta sen eteen pitää tehdä töitä, että niistä kovista tavoitteista tulee niinku totta. Mitenkä näette sitten, kun meillä kuitenkin aika korkea profiilin valmentaja saatiin tänne näin, Jukka Raatakorpi, joka on kyllä marinoitu semmoisessa, niin missä vaiheessa se sitten oli niin kuin semmoinen silleen aktualisoitu tässä, että nyt meillä on Jukka Raatakorpi täällä, että se oli nähty palokaorrella, mutta nyt tässä voisi kysymyksen kysyä tuossa, että oliko se kevät-talve vai oliko huhtikuuta vai oliko maaliskuuta, niin voiko... Mä yritän just pinnistellä, että milloin meillä oli se julkistamistilaisuus, että ei muista oikein sitäkään tarkkaa päivämäärää, mutta totta kai aina niin kuin suomalaisessa lätkäbisneksessä niin ihmiset, tietysti piirit on pienet ja keskustellaan monista asioista ja ollaan niin kuin vaikka Jukankin kanssa silleen tietyllä tavalla tunnettu pidemmän aikaa, mutta ehkä nyt sitten niin kuin muutama viime vuoden aikana niin ollut tämmöisiä niin kuin virallisia ja epävirallisia keskusteluja milloin mistäkin aiheesta, ei nyt varsinaisesti niin kuin Jypissä valmentamisesta, mutta sitten se tuossa kevät-talvella, kun alettiin sitten niin kuin miettimään niitä vaihtoehtoja, että meillä oli kuitenkin sitten voimassa olevia sopimuksia niin kuin nykyisen valmennuksen tai viime kauden valmennuksen kanssa ja sitä kautta sitten mietittiin, että minkälaiset ihmiset tai minkälainen valmennus sopii siihen tähän uuteen strategiaan, mitä ollaan työstetty ja sitä kautta sitten etittiin sitä päävalmentajaa ja sitä kautta myös sitä valmennustiimiä ja siitä se lähti sitten niin kuin rakentumaan ja olisi niin kuin sanotaanko, että siitä hetkestä sitten, kun tehtiin ehkä jonkunnäköinen henkinen päätös siitä, että Jukka olisi meidän se valinta ja tulevaksi päävalmentajaksi, niin kyllä ne asiat siitä sitten saatiin niin kuin sovittua yllättävänkin nopeasti. Eli Jyppi oli aloitteellinen tässä Jukkaa päin. Eli te pyysitte tai kysyitte mielenkiintoa, halukkuutta. Niin minkälainen maanittelu piti Jukalle pitää, että se Jukankin mielestä rupesi sitten vaikuttaa houkuttelevalta vaihtoehdolta tulla Jyväskylään. Loistava kysymys. Niin, siis totta kai kun tehdään valmentajan rekry, niin koitetaan sitten kartoittaa niitä vaihtoehtoja niin kuin mahdollisimman laajasti, että sitten
tiedetään, että ketä on niinku oikeasti saatavilla ja ketkä olisi mahdollisesti halukkaita tulee Jyväskylään. Ja totta kai Jukalla se oma historia niinku Jyväskylästä 90-luvulta on, että hän on aloittanut täällä kuitenkin valmentamiseen ja käynyt yliopistot täällä ja sitä kautta saanut tavallaan uransa käyntiin niinku ammattivalmentajana ja lähtenyt täältä sitten Tampereelle ja tavallaan loppu on ollut hänen kohdallaan historiaa, että tehnyt upean uran niinku valmentajana ja en mä tiedä, tuliko se maanittelua vai ihan normaalia lätkäkeskustelua, että keskusteltiin rehellisesti siitä, että mitä on vaikka seurassa ollut viimeiset pari vuotta ja mihin me halutaan mennä ja mitkä ne meidän resurssit on ja tavoitteet ja mitä se seuran strategia on ja kyllä siinä niinku aika hyvää niinku yksimielisyyteen mun mielestä päästiin, että tässä olisi semmoinen juttu, mitä voitaisiin yhdessä lähteä työstä. Miten sitten tämä muu valmennustiimi, koska sehän on aika kohtuullisen kova nippu sekin, että siinä on Ville Nieminen ja sitten tuo Pönö Heiskanen. Niin, miten tämä sitten rakentui? Oliko se siinä, että esittikö Jukka semmoiset oman köörinsä vai miten tämä niinku yleisestikin lähtee rakentumaan? Onko siinä semmoinen, että nämä mä haluan vai miten tämä tapahtui? No, kyllä tässä vähän taas mennään siihen, että ihan kaikki yksityiskohtia ehkä voi kertoa, mutta siis totta kai siinä keskustellaan päävalmentajan kanssa siitä valmennustiimistä, koska kyllähän se menee periaatteessa niin kuin urheiluorganisaation rakenteessa, että päävalmentaja on kuitenkin se oma valmennustiiminsä niin kuin lähin esimies ja tehdään vähän niin kuin työnjakoa sitten, niin kuin he tekevät sitä myös sisällään siinä, että totta kai seuralla on sitten näkemys siitä, että minkälaisia valmentajia halutaan seuraa saada ja minkälaista osaamista siellä pitäisi olla ja onko sitten jonkunnäköistä jatkumoa siellä valmennustiimin sisällä niin kuin kasvamassa sitten mahdollisesti joskus tulevaisuudessa johonkin rooliin seurassa. Ja kyllä siinä niin kuin aika yhtenäiset näkemykset oli sitten, että minkälaista niin kuin osaamista vaikka Jukalla on ja sitten minkälaista osaamista sitten saadaan niin kuin muilla apuvalmentajilla, mitä niin kuin Pönö tuo pöytää tai Nemo tuo ja mä uskon, että Pekkarisen Janne tai Jova niin on sitten oma persoonansa tai tuo omalla persoonalla niin kuin istuu hyvin siihen valmennustiimiin ja kyllä siitä mun mielestä saatiin niin kuin ihan raikas kokonaisuus, että meillä on kuitenkin siinä tietynlaista jatkumoa myös niin kuin omalta junnupuolelta, että kun toi Pohjaviran VV tuli fysiikkavalmentajaksi, joka oli ollut pitkään sitten ollut meidän junnupuolella valmentajana ja ollut A:ssa ja B:ssä niin kuin useamman vuoden ja tuntee sitten meidän omia paikallisia jätkiä sitä kautta. Ja on tietysti Jyväskylää, kun kuuluu, niin on totta kai yliopistolta valmistunut fysiikkakoutsi, että kyllä mä näin, että siinä niin kuin saatiin hyvä niin kuin paketti kasa ja totta kai siinä käytiin aika paljon keskustelua Jukan kanssa, että minkälainen tiimi se sitten loppujen lopuksi tulee olemaan. Sanoit tuossa, mä tartun yhteen, sanoit tuossa, että on se jatkumo olemassa tässä hommassa ja tässä itse asiassa Rikun kanssa puhuttu ihan samaa, koska niin kuin, Rautakorpi ei vielä ole 400-vuotias, mutta on 100-vuotias tuossa noin ja sitten Nemo on 77 syntynyt ja Pönski on mikä 86, 87, siinähän kuitenkin on sitten semmoinen, että me ollaan mietitty sitä joskus, että miten se sitten tulee, koska tämä on 3 vuoden sopparit ja muuta, niin siinä on sitten semmoinen niin kuin siitä jatkumosta, niin sitten jos Rautakorpi lähtee tai jos jossain vaiheessa lopettaa Jyväskylästä ennen kuin 80 ikävuotta täynnä. Mm. Siinä on sitten Nieminen ja sitten Heiskanen vielä niin kuin perässä tulossa. Organisaatiossa jo vähän niin kuin sisällä. Kyllä. Niin, siis aika näyttää, että eihän se ammattilaisurheilussa, kun se tuuli kääntyy välillä aika nopeasti ja niin kuin suunnitelmat saattaa muuttua hyvinkin lyhyellä aikavälillä, mutta totta kai siinä, että nyt on lähdetty tästä hetkestä, niin kuin, tai keväällä aloitettiin tämän valmennustiimin kanssa ja uuden strategian myötä niin kuin omanlaisessa prosessia. Koitetaan sitä työstää koko ajan, niin kuin, että se etenee niin kuin eteenpäin ja jokainen vuosi olisi niin kuin parempi kuin entinen, niin kuin edellinen ja niin kuin monellakin mittarilla. Ei nyt puhuta pelkästään niin kuin liigajoukkueesta, vaan ihan koko meidän niin kuin Jypistä niin kuin seurana ja sitä kautta tietysti olisi tavoitteena, meillä olisi myös tietynlaista pysyvyyttä myös organisaatiossa, että meillä ei tule semmoista niin kuin tietotaidon valua ulospäin, että tarkoitan, että meillä niin kuin kehitetään seuraa ja päästään niin kuin asioissa eteenpäin ja sitä kautta myös niin kuin meillä pysyisi niitä ihmisiä, ketkä sitä muutostyötä tekee, että jos meillä nyt koko ajan vaihtuu ihmiset seurassa, on se sitten liikapuolta tai junioripuolta, niin kyllä siinä niin kuin vähän tulee sekin eteen, että me ollaan koko ajan sen saman niin kuin muutoksen keskellä, eikä me päästä oikeasti missään vaiheessa niin kuin etenemään asioissa. Oliko tämä... Kysy vaan. Kiitos. Oliko tässä samalla, kun lähdettiin sitä muutosta hakemaan, niin oliko tässä sama, että kun sen junnupuolellekin on tullut tiettyjä muutoksia, niin nämä tehtiin niin kuin siinä samalla nyt, niin liittyykö se tähän isompaan kuvaan, mitä lähdetään niin kuin rakentamaan tästä niin kuin koko Jypistä?
No totta kai pitää muistaa, että Jyppi on yksi iso seura, mutta sen ison seuran sisällä on tietysti Oy, joka vastaa niin kuin liigajoukkueesta ja U20-joukkueesta. Ja sitten junioripuoli on niin kuin oma ry:nsä ja heillä on sitten tietysti ry:llä oma hallituksensa, mikä sitten tekee päätöksiä sen tavallaan junnupuolen tai U18 ja nuoremmat nimissä. Mutta kyllähän meillä niin kuin on ollut aika isoja niin kuin harppauksia otettu semmoisessa keskinäisessä kommunikaatiossa niin kuin viimeisen parin vuoden aikana, että ollaan koko ajan niin kuin koetettu syventää sitä yhteistyötä, kun puhutaan samasta seurasta ja meillä molemmilla seuroilla tai meillä niin kuin seuran sisällä Jypissä on se sama tavoite, että totta kai me halutaan niin kuin tarjota mahdollisimman hyvää ja laadukasta ja niin kuin mukaansa tempaavaa niin kuin lapsi- ja nuoruusvaiheen urheiluun lätkämuodossa sitten paikallisille lapsille ja tehdä heille niin kuin semmoinen oikein, tai saada heidät niin kuin rakastumaan jääkiekkoon ja oikeasti kokea intohimoa sitä kohtaa ja sitten sivutuotteena tuottaa siinä sitten hyvässä lykyssä muutama pelaajakin. Ja totta kai kun sitä vuoropuhelua on enemmän ja sitä kautta sitten myös sanotaanko, että onhan niin kuin Oy:ltäkin koko ajan tavoitteena se, että me pystytään taloudellisesti enemmän tukemaan junioripuolta, että me saadaan esimerkiksi ammattimaista tai saadaan meidän valmennusta ammattimaisemmaksi myös siellä junnupuolella, että se on kuitenkin kovaa hommaa, jos miettii, että siellä on paljon ollut otovalmentajia, niin kuin isiä tai äitejä valmentajina, niin se ei niin kuin maailman helpointa hommaa ole ja mitä niin kuin vanhemmaksi ne on tullut tai ikäluokat menee eteenpäin siinä ja tulee niin kuin U18 tai U16, siis vanhoihin B- tai C-junnuihin, niin me ollaan kuitenkin oltu harvoja liikapaikkakuntia, missä ei ole vielä ollut täyspäiväistä valmennusta eikä vieläkään. Ja kyllähän se niin kuin tavoite on meilläkin, että me saadaan niin kuin koko ajan sinne vaan ammattivalmennusta lisättyä ja mä en ainakaan näe, että se on niin kuin sanotaanko lyhyellä aikavälillä niin kuin muuten toteutettavissa kuin Oy:n niin kuin rahoituksella tai lisäpanostuksella, kyllä, koska sitä on turha lähteä nyt hakemaan niin kuin vanhempien pussista, koska mun mielestä siinä ei ole sitten enää mitään järkeä. Kyllä. Joo, voisin vielä hetkessä palata tuohon Jukkaan ja Villeen, koska heidän valmentajaprofiilit nyt on jo sen verran kovaa valuuttaa täällä Suomessa, että minkälaista konkretiaa te joudutte lyömään tiskiin, että jos te tulette meille valmentajaksi, niin me pystytään tarjoamaan teille pelaajamateriaalia tyyliin tämä tai ainakin budjetin siihen pelaajamateriaalin hankinta. Oliko valmiina jo joitain semmoisia soppareita pelaajien kanssa? Aika hyvä. En nyt sano, että Plätser tai joku Peltola tai joku tämmöinen, oliko ne haaveissa siinä, mutta tuota, niin kuin, kuitenkin varmasti on vaadittu jotain. Niin kuin, puhutti se kuvaa takataskusta peliä, siinä on. Niin, siis totta kai meillä oli ihan konkreettisia pelaajia totta kai tiedossa, että ketä oltiin ehditty rekrytoimaan ja mitkä ne tavallaan se visio siinä vaiheessa on, että mitä nyt tuli mahdollisesti tulossa, koska kyllähän se KHL:nkin tavallaan hajoaminen teki sen, että se muutti niin kuin pelikenttää tosi radikaalisti, että asia, mitä tosi harva osa ennakoida, että ehkä semmoisia niin kuin puheita oli arvailuja siitä, että mihin se saattaa johtaa, mutta ei sitä osannut kukaan oikein ennakoida ennen kuin se sitten oikeasti tapahtui. Ja sitten yhtäkkiä olikin pelaajamarkkinoilla pelaajia, kenestä ei voinut ikinä uskoa, että kyllähän niin liigassa tänä vuonna pelaa useampikin pelaaja, joka ei olisi niin sanotusti normaaliolosuhteissa pelannut liigassa tällä kaudella. Mutta kyllähän se ehkä se, sanotaanko, että enemmän siinä sen niin kuin pelaajien tai konkreettisten pelaajien tai kesken olleiden sopimusneuvottelun sijasta, niin oli kuitenkin se visio ja näkemys siitä, että mihin suuntaan me halutaan mennä niin kuin seurana ja minkälaista, niin kuin, mitkä ne odotukset vaikka niin kuin valmennustiimiltä on. Että mä näkisin, että ehkä se oli enemmän se punainen lanka siinä, että missä he näki, niin kuin, että he haluavat olla mukana tässä jutussa. Kyllä. Onko se, miten se pelaajamarkkina oikein menee tässä, kun me ollaan arvuuteltu aina sitä, että kun nyt näitä pelaajia on ollut aika paljon markkinalla ja muuta, niin kun kuitenkin se kärkihän maksaa aina. Ja onko tällä hetkellä tullut se, että onko niissä palkoissa tullut niin sitä semmoista, että onko pelaajat tullut vastaan yleisellä tasolla? Ei tarvitse vastata niin kuin periaatteessa se, että paljon Jypissä joku tarkalleen maksaa, mutta niin kuin se, että kun pelaajat haluaa kuitenkin pelata. Totta kai. Eli hinta-laatusuhde, onko se niin kuin... No siis hyvät pelaajathan, niin kuin hyvistä pelaajistahan kilpailee kaikki. Sehän on aina se lähtökohta, että on se sitten Suomen markkinoilla tai sitten, että puhutaan pelaajasta, kenestä ollaan niin kuin kiinnostuneita niin kuin useammassa niin kuin Euroopan maassa, niin kyllähän se, niin kuin se on liigan mittapuulla, niin siinä kilpailussahan me jäädään aina jälkeen. Että en mä näe, että se rahallinen
niinku korvaus on niinku mennyt alaspäin. Osa niinku hyvistä pelaajista on varmasti valinnut Suomen sen takia, että se ei olisi saanut paremman korvauksen mahdollisesti Sveitsistä tai Ruotsista, mutta se urheilupuoli kiinnostaa osaa pelaajia, että saadaan semmoista, että suomalainen valmennus nyt kuitenkin siinä on omat heikkoutensa ja vahvuutensa niin kuin kaikissa asioissa, mutta kyllähän semmoinen niin kuin urheilijan arki on Suomessa niin kuin hyvällä tasolla, että osa pelaajista näkee varmasti sen, että sen rahallisen korvauksen sijasta, niin, tai sen maksimaalisen rahallisen korvauksen sijasta, niin tulee Suomeen pelaamaan, saa niin kuin pääsee hyvää ympäristöä, saa mahdollisesti muutaman lisävuoden sitten vielä niin kuin urallensa ja sitä kautta tavallaan kirii sen rahallisen eron, mitä ehkä sillä yhdellä vuodella voisi tehdä. Mutta kyllä mun on, hei, sanotaanko, että hyville pelaajille maksetaan edelleen hyvää korvausta. Että ehkä se aika näyttää sitten, että mitä sitten tapahtuu niin kuin isossa kuvassa niin kuin markkinassa, koska kyllähän niin kuin Suomen liigassa niin valtaosa joukkueista tehdään kyllä rakennetaan aika ajoissa, ja valtaosa joukkueista oli kyllä rakennettu pitkältikin ennen tätä KHL-hajoamista. Tuo tuli mulle vähän yllätyksenä, että se on noin aikaisin on jo sitten se prosessi niin kuin käynnissä, että kun se oli kuitenkin helmikuun 24. taisi olla tämä hyökkäys, ja siitä ei mennyt kuin muutama viikko, niin sen jälkeen käytännössä KHL oli eurooppalaisten ja pohjois-amerikkalaisten pelaajien osalta taputeltu. Jotenkin elänyt semmoisessa kuvitelmassa, että se ehkä tulisi vähän myöhemmin keväällä vasta sitten se ehkä se aktiivisin niin kuin pelaaja kauppa ja liikenne. Niin, siis kyllähän sitten ajatellaan, että siinä normaalissa liigajoukkueessa on se 5-6 kentällistä pelaajia, jos ei nyt lasketa niin kuin ihan kaikki juniorisopimuksia mukaan, niin sanotaanko nyt, että kyllähän sinne aina jää niin kuin keväälle niin kuin tyhjiä paikkoja tai semmoisia niinku aukkoja, mitä sitten mietitään, että pystytään keväällä tai kesällä tai alkusyksystä vielä niinku paikkaamaan, mutta kyllä se on niinku auttamatta monesti olla niinku myöhässä, jos se niinku jätetään ihan sen onnensa nojaa, että mitä kesällä vaikka vapautuu pelaajia ja Pohjois-Amerikasta tai on sitten pelaajia, ketkä on jäänyt niinku odottamaan niinku tarjouksia mahdollisesti kovemmista sarjoista ja jää sitten niinku ilman sopimusta, niin se on sitten ehkä enemmän uskallusta ja rohkeutta sitten jäädä tavallaan niin kuin ehkä silleen tyhjin käsin, mutta kyllä se oma näppituntuma on, että kyllä ne joukkueet niin kuin rakennetaan Suomessa niin kuin jonkun verran aikaisemmin kuin mitä esimerkiksi Ruotsissa rakennetaan tai muualla Euroopassa. Joo. Jos mietitään, kun tässä me ollaan kuultu Jyväskylässä sana prosessi tässä viime aikoina äärimmäisen monta kertaa, niin minkälainen prosessi se on ollut sulle tuossa rakentaa Rautakorven kanssa ja tämmöisen valmennustiimin kanssa tuota joukkuetta? No siis ihan, siis mä oon tykännyt, Jukkahan on niinku ainakin itsellä ollut hyvä ihminen niinku työskennellä ja pystytään avoimesti keskustelemaan asioista ja pystytään avoimesti olemaan eri mieltä asioista ja käydä keskustelua siitä myös, että miksi me ollaan eri mieltä asioista, että kyllä mä niinku, mun mielestä olisi niinku hölmöä olla käyttämättä vaikka omassa asemassa sitä, että kyllähän mä nyt tiedostan, että hän on ollut pitkään niinku mukana valmentajana, nähnyt ja kokenut kaiken näköistä, ollut Tapparassa UTJ:nä ja pystynyt sitä kautta rakentamaan esimerkiksi mestarijoukkueen, niin totta kai mua kiinnostaa niin kuin Jukan näkemykset ja se viisaus, mitä hänessä on, ja sitä kautta saanut myös aika paljon niin kuin semmoista sparritukea omiin ajatteluun ja vähän niin kuin myös niin kuin haastamista siinä, että miten sitä joukkuetta rakennetaan ja mitä asioita vaikka etsitään pelaajissa tällä hetkellä. Kyllä mä oon tykännyt, siis mun mielestä on niin kuin ollut hyviä keskusteluja ja siitä, että miten sitä asioita viedään eteenpäin ja on niin kuin miten mulle se valmennustiimi näyttäytyy, niin on ollut kyllä tosi tyytyväinen ja oli mun mielestä hyvä kesä. Joukkue harjoitteli niinku ehkä aika kovaakin välillä, mutta se viesti kuitenkin oli hyvä niinku pelaajiltakin, että sanottiin, että ne olet ollut aika railakkaa menoa, mutta kun pelaajat kokee, että ne kehittyy, niin sitä kautta ne niinku saa sitä uskoa myös siihen omaan tekemiseen, että sitä niinku uskalletaan myös sitten harjoitella, että se on kuitenkin se tärkeä juttu, että jokainenhan voi harjoitella kovaa ja tuntimääräisesti paljon, mutta jos ei sitä kehittymistä tapahdu, niin se vie sitten uskon siltä jutulta. Kyllä. Ja kyllä siellä lallatettiin menemään, mä katson muutamat jäät siinä, niin siellä oli oikeasti semmoista, niin kuin sä sanottiin, että se on semmoista niin kuin äijämäistä toimintaa, oli hyvin, aika paljon siinä ja semmoista, no sanotaan, että en mä puustistella nyt koskaan noin kovassa kunnossa. On siinä matkaa vielä. Oliko Jukalla semmoisia, niin kuin tavallaan ykköshevosia, ketkä hän halusi tuoda tänne sitten tullessaan, kun aika paljon spekulaatioita, etenkin tämän Kyle Platzerin
ympärillä liikkunut sosiaalisessa mediassa, että oliko Plätserin saaminen Jyväskylään sitten pitkältikin Jukan ansio vai oliko sitten Kaililla muutenkin verkot jo vesillä? No, ehkä ne on semmoisia asioita, mitä nyt ihan hirveästi viiti eikä voikaan avata, mutta siis se, että tota, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin kyllä meillä niin kuin se joukko oli aika pitkälti niin kuin rakennettu silloin keväällä ja oli ne niin kuin, oli tota, monipalainen niin kuin kiinnitetty tulevalle kaudelle. Totta kai siellä oli vielä sitten niin kuin muutamia aukkoja, mitä sitten tässä keväällä ja kesällä sitten täydennettiin, mutta tota, mut totta kai sillä niinku pelaajillakin on niinku iso merkitys siinä, että totta kai he katsoo sitä, että minkälaisia pelaajia on niinku seurassa tai minkälaisia pelaajia on mahdollisesti niinku huhupuheiden mukaan tulossa tai ketä valmentaa, niin kyllähän ne on niinku pelaajille merkityksellisiä asioita ja eihän se kieltämättä, niin eihän niinku Jukan tuleminen niinku Jyppiin ja tuon valmennustiimin saaminen tänne, niin ei senäkään ole niinku heikentänyt seuran niin kuin asemaa pelaajamarkkinoilla mitenkään. Ei varmasti. Ja aika kovia nimiähän tuossa keväällä tuli Roopaa ja nyt Plätti ja meikäläisen ehkä tuleva suosikkipuolustaja Teves. Et sieltä on kyllä hyviä hakuja saatu vielä valmentajan julkistuksen jälkeenkin. Et on ainakin itse erittäin odottavalla kannalla, mitä tämä kausi tuo tullessaan. Niin, ja sitten niin kuin oikein mielenkiintoista silleen, että kun paluumuuttajana Sami Niku valitsee kuitenkin Jyväskylän, koska veikkaa, että siinä olisi niin kuin tuolla jossain tämmöisen haaviheidot tuonne Euroopan suuntaan, että täältä tullaan, niin siellä varmasti oli muitakin tota halukkaita ottamaan Nikun tuossa noin. Tietysti pien muksu kotona ja voin sanoa, että varmaan niin kuin parempaa kasvualustaa tuollaiselle pienelle lapselle kuin Jyväskylä ja isi pääsee olleen töissä tuossa jäähallilla, niin ei ole, mutta oliko voiko tätä yhtään valottaa tätä hommaa, koska kyllähän meitä tämmöinen asia kiinnostaa, että miten oma poika saatiin kotiin? No, kyllähän meitä kiinnostaa aina siis kansainvälisen tason pelaajat, kenellä on sitä jyppitaustaa tai omia pelaajia. Ja koitetaan pitää heihin jollain asteella kuitenkin aina niin kuin yhteyttä ja silleen niin kuin aistit hereillä, että jos niin kuin sattuisi, tulee mahdollisuus, että pelaaja olisi tulossa Jyväskylään tai jostain syystä haluaisi tulla Jyväskylään. Ja kyllä meillä niin kuin Samin kohdalla niin kuin oli aika pitkä keskustelu siitä, että niistä vaihtoehdoista ja oltiin maltillisia ja se niin kuin hänen ratkaisujensa suhteen tai päätöksenteon suhteen ja ehkä se tässä vaiheessa tai tällä kertaa niin se maltti kannatti, että tota, kyllä siinä niin kuin aika pitkät keskustelut ja pohdinnat oli siinä, että saatiin Sami tänne ja kyllä me niin kuin oltiin tosi tyytyväisiä, että pelaaja niin kuin tossa iässä oleva KV-tason pelaajaksi voidaan kuitenkin häntäkin kutsua aika niin kuin helpostikin, niin valitsi tulla Jyväskylään ja kyllä mä näkisin, että siinäkin hänen, niin kuin, hänen valinnassaan niin kuin siirtyä meille, niin oli se, totta kai on joo paikallisuus ja muu ja on niin kuin tätä tukiverkkoa niin kuin perheelle olemassa, mutta mä näkisin, että se urheilu oli kuitenkin hänelle se ykkösjuttu, että näkee, että pystyy ottaa niin kuin vielä stepin tässä, niin kuin, tai urallaan vielä niin kuin yhden stepin eteenpäin pelaajana olemalla täällä meillä nyt tulevan kauden. Kyllä. Sitten yksi, mikä meitä kiinnostaa myös, meillähän on täällä tämä Suomen asukas, eli Geoff Platti, joka on asunut siellä Ilveksessä, ja sehän oli uutisissa, että se oli soitellut paikalliset tamperelaiset seuraat, että tarvitsiko tämmöistä vanhaa soturia vielä mihinkään, niin soittiko teille vai naarasitteko itse sen tuolta Tampereen suunnalta? Koska niin se on mun mielestä vähän klassinen sentteri aika paljon. Niin, siis meillä oli silloin kesällä niin kuin haussa vielä niin kuin keskushyökkääjä, ja tota, oltiin tietysti niin kuin oltu sen keskushyökkäjän perässä niin kuin pitkään ja ne on niin kuin aika katoavaa luonnonvaraa jääkiekossa, että niitä vähän etsii vähän jokainen seura Euroopassa, koska niitä vaan ei yksinkertaisesti hirveästi ole ja tota, oli niin kuin ihan ykköskriteerejä se tota, saada semmoinen sentteri, keneen voidaan niin kuin luottaa, ei nyt välttämättä tarvitse olla aina semmoinen sanotaanko ykköstykki tai niin kuin puhutaan aina tämä klassikko määritelmä, että ykkössentteri, että johdetaan pistepörssiä ja muuta, mutta tiedettiin, että Platista saadaan niin kuin aimoannos niin kuin kokemusta ja semmoista johtajuutta koppiin. Hänhän on äärimmäisen hyvässä kunnossa oleva niin kuin kokenut pelaaja, joka on niin kuin aina ollut niin kuin todellinen ammattilainen niin kuin itsensä huoltamisessa tai suhtautumisessa niin kuin ammattiinsa ja sitten kun siitä tuli ajankohtaista, että hän olisi mahdollisesti niin kuin kiinnostunut tulemaan muuallakin kuin, niin kuin Tampereen seudulle, missä hänen niin kuin kotinsa on ollut kesäsi. Ja
ja tota, niin kyllä me siitä niin kuin aika nopeasti päästiin yhteisymmärrykseen ja siinä oli niin kuin selkeä niin kuin näkemys niin kuin urheilupuolella, että hän pystyy meitä auttamaan, että tuomalla niitä omia juttuja tähän joukkueeseen ja ennen kaikkea sitä esimerkkiä johtajuutta siihen tekemiseen sinne arkeen ja parantaa sitä kautta sitä pitkässä juoksussa sen prosessin etenemistä. Silloin Plätin sopimus julkaistiin, niin itsellä ainakin ensimmäinen ajatus oli se, että nyt saadaan sitä kokemusta niin sinne Askiin kuin sitten Koppiinkin. Ja vaikka ikä on 37, eli on tavallaan jo vähän niin kuin lähtenyt laskuun se kirkkain tähti, mutta on kuitenkin potentiaalia vielä muutaman vuoden sutia ihan menestyksekkäästi. Ja harjoituspelien ja sitten pari näiden liigapelin jälkeen, niin en ole kyllä yhtään pettynyt. Jalka on hyvä. Jalka on hyvä, peliäly on hyvä ja aika kova aloittamaan vielä. Niin. No kyllä joo, ja me tiedettiin, että niitä häneltä saadaan ja tota, kyllähän niin kuin edelleenkin pystyy liikkumaan luistimilla niin kuin hyvällä temmolla ja pystyy luistelemaan tuomaan sitä kautta nopeutta peliin. Ja kyllä mä uskon, että se on edelleenkin. Hän on vietti pitkään niin kuin KHL:ssä, pelasi pitkän uran siellä ja pääsee koko ajan paremmin niin kuin liigarytmiin ja siihen, että minkälaista kiekkoa taas täällä pelataan. Että se ei kuitenkaan se KHL:nkin peli, niin se on vähän on erilaista. Totta kai siellä on vähän erilainen se vaatimustasoisen kamppailu pelaamisen kanssa ollut aikaisemmin, mutta ei se Suomen liiga niin kuin temmoltaan ja tietyiltä taktisilta jutultaan, niin siinä on myös niin kuin aika kova vaatimustaso ja totuttelu sitten takaisin näihin piireihin myös hänelle. Kyllä. Tässä oli muidenkin mun mielestä sellaisia mielenkiintoisia, että näillä loppuvaiheen hankintoja, mikä oli, niin tämä Jenkki Teves, niin se tuli aika lailla puskista. Oli yksi ottelu Vancouver Canucksissa ja puuta, niin siis mitä kautta sä löysit? Sä viimeksi sanoit meille sen jakson, että tota, niin sulla on tuolla noin niin sanotusti iso naaraan koko ajan vetämässä tuolla veneen perässä silleen, mutta tämä oli semmoinen, mikä niinku pisti silmään, koska niinku on äärimmäisen hyvin liikkuva kaveri. Tossa, niin mitä kautta tämä niinku Jyväskylään sitten niinku tuli? Lentokoneella tietenkin. Ja tota, no lentokoneella Kälkäristä, mutta ei, siis sehän on semmoista jatkuvaa, että no, tiedon jakamista sitten tulee olla yhteyksissä pelaaja-agentteihin ja totta kai vähän vastavuoroisuutta, että he tietävät, minkälaisia pelaajia me ollaan etsimässä ja koitetaan sitten myös itse niin kuin selvittää, että minkälaisia pelaajia on markkinoilla jatkuvasti ja kuka heidän asioitaan hoitaa. Ja sitten kun tuli tieto, että Lindgrenin Jesperi oli sitten lähdössä takas kotiin perhesyitten takia, niin tuli niin kuin selkeä tarve niin kuin täydentää sitä niin kuin puolustusta niin kuin kiekollisella tämmöisellä niin kuin hyvin liikkuvalla yleispuolustajalla ja vaikka meillä oli siinäkin vaiheessa vähän vielä pakkia hakusessa, niin, tai niin kuin määrällisestikin saada sitä vahvistusta sinne puolustuspäähän, niin siis käytännössähän se meni vaan sille, että nimi tuli ilmoille ja taustaselvitystä ja minkälainen pelaaja on kyseessä ja miten hän pelasi viime kaudella ja miten hän niin kuin toimii ihmisenä kopissa ja muuta ja minkälainen luonne on ja kaikki on niin kuin ainakin tähän mennessä niin kuin näyttänyt siltä, miltä niin kuin ne raportit oli. Että, ja kyllä mä uskon, että me saatiin siitä ihan hyvä puolustaja meidän pakkikalustoon ja vähän sama homma kuin, niin kuin Platinkin kohdalla, että mitä enemmän tulee niin kuin viikkoja ja päiviä niin kuin vyölle, niin hän niin kuin paremmin sopeutuu taas tähän, koska taas niin kuin hän on ensimmäistä kertaa Euroopassa pelaamassa ja pelasi sen kärppäpelinkin käytännössä suoraan lentokoneesta. Että tuli silloin keskiviikkona Suomeen ja pelasi torstaina ja oli silleen niin kuin aika kova startti, mutta kyllä mä uskon, että kun kausi etenee, niin hänelle saadaan niin kuin vahva yleispuolustaja tuohon meidän pakistoon, että kenelle ei se kiekkokaan ihan hirveästi polta lavassa. Joo, ei polta. Sillä on ehkä kevein luistelu koko joukkueesta mun mielestä. Että se on semmoista. Mä en kertaakaan nähnyt, että se luistelu on vielä täysin ainakaan omasta mielestäni tuossa, mitä sitä on katsonut. Harjoituksessa saattaa ehkä mennä. Joo, ja se oli kärppäpelissä jo pisti silmään se, kuinka hyvin pystyy paineen alla pelaamaan. Kahdella miehellä kärpät antoi painetta, niin hyvin rauhallisesti semmoista pientä peliä ja varma syöttö siitä pois. Ja kyllä. Hyviä vetoja viivasta, ei ammu heti siihen ekaan polkkariin, vaan vähän kattoo, että joo, ja pystyy mennä maalille. Että kyllä, joo, ja pystyy liikkuu sinisellä niin kuin kyllä, poikittain kyllä. Hyvin. Että siihen nähden, että kaveri oli tosissaan edellisenä päivänä tullut Suomeen, niin vetihän se aika kovan peli.
Mikä sitten meitä kiinnosti tuossa, me tehtiin semmoinen kesäjakso, ja me katsottiin, niin meillä oli 8 kenttää hyökkäjiä jossain vaiheessa, niin teillä oli ihan jumalattoman iso rosteri tuossa, ja sitten on niinku porukkaa lähtenyt Valkeajärvi nyt viimeisimpänä, lähti KK:hon tuonne ja muuta, niin mikä se, minkä takia tehdään näin? Selvitä meille, koska me ei tiedetä. No se ehkä liittyy näihin kaikkiin, mitä tässä aikaisemmin on keskusteltu, että totta kai se siihen liittyy aina niinku, no, tää sopimusten tekeminen niinku taustalla ja sitten siinä on oma aikataulunsa, jos niinku halutaan tiettyjä pelaajia ja kyllähän siinä sitten tää KHL:nkin tää romahtaminen tai hajoaminen tai millä nimellä sitä haluaa sanoa, niin vaikutti kans siihen, että tietynlaisia pelaajia tuli markkinoille ja myös tää, että sitten se kevät-talvella tämä meidän strategiatyö niin kuin varsinaisesti valmistui, niin myös ne niin kuin muutokset siihen, että mihin me oikeasti niin kuin halutaan nyt, minkälaisella aikataululla halutaan niin kuin edetä niin kuin tämän liigajoukkueen kanssa. Niin. Ja sitten ihan niin kuin muutamia sattumia saattaa aina välillä tulla matkalle, että pelaaja, kuka ehkä ei ollut saatavilla, niin olikin sitten saatavilla. Kuka olisi tämmöinen sattuma on? Nyt joutuu ampumaan. Mutta ei se, totta kai se on, oishan se, sanotaanko, että siinä ehkä näiden kaikkien sattumien myötä, niin se rakentui vähän silleen, että siihen tuli niinku hyökkäistä niin sanotusti, tai hyökkäjien määrä oli niinku alkuunsa niinku huomattavasti isompi kuin vaikka pakkien, ja sitä kautta se niinku joukkueen kilpailutilanne sen hyökkäyksen osalta on ollut, niinku, ja on edelleenkin niinku selkeästi, sehän on niinku pakko myöntää, kyllä se jokainen, joka katsoo sitä pelaajalistaa, niin ymmärtää, että jos haluat pelata Jypissä tänä vuonna niinku hyökkäjän roolissa, niin se on aika kova se kilpailu, varsinkin laituripuolella, niin kyllä siinä saa niinku jokainen niinku pelata niin kuin oikeasti hyvää kiekkoa niin kuin joka ilta, että mahtuu sitten seuraavana päivänä myös siihen kokoonpanoon. Ja tämä on antanut sen, että Keupalla on ihan järkyttävän hyvät kaksi ensimmäistä kenttää nyt tällä hetkellä ainakin tuossa, että mitä katsoo, että siellä on Perttua sentterinä ja muuta, että siellä on niin kuin oikein verevä Koskela ja tämmöistä tällä hetkellä, että siellä on niin kuin reservissä ja sitten muutenkin, mutta hän taitaa ihan nyt olla vakituisesti kaikki niin Keupan kirjoilla. No joo, kyllä me sitten tietysti aina katsotaan tapauskohtaisesti sitä, että missä se paras kehityspaikka on, että jos nyt puhutaan pelaajista, ketään nyt on vaikka pelaa Keurulla niin tällä kaudella tai pelaa meidän Aassa, niin kyllähän kaikista pelaajista pyritään tekemään niin kuin liigapelaajia vuoden kahden sisällä tai pysyviä niin kuin kokoonpanon miehiä, että saadaan sitä jatkuvuutta siihen seuraan ja ei niin kuin myöskään tavallaan hankita niin sanotusti turhia prospekteja siihen kasvamaan tai ei anneta niin kuin omien nuorten, niin kuin pidetään huoli siitä, että ne kehittyy kohti sitä niin kuin liigajoukkuetta niin pysyvästi. Mitenkäs nyt sitten, kun aika paljon on yhden vuoden soppareita tai päättyviä soppareita, mutta mä nyt katselin niitä muidenkin joukkueiden rostereita, niin siellä on aika paljon sama tilanne, niin mistä se johtuu, että ne ei ole esimerkiksi 1+1, vaan ne on pelkkiä ykkösiä? Mä aloin just laskea niitä. Meidän mielessäni pyörii Excelin nyt, että missä 14 on. Niin, siis siinä osallahan on niinku lyhyitä sopimuksia, tai meilläkin niinku pelaajia, kenellä on vuoden sopimus, tai niiden toinen vuosi on nyt päättymässä. Ja sitten on tietysti pelaajia, kenellä on pitkiä sopimuksia. Pelaa joko toista vuotta tai ensimmäistä vuotta, vaikka 3-vuotisista sopimuksista. Ja se on tietysti aina, sehän on myös niinku neuvotteluasia, että missä vaiheessa niinku nähdään, että mitä missä vaiheessa uransa se pelaaja on, onko hän halukas tekemään pidempää kuin vuoden, ollaanko me ylipäätänsä halukkaita tekemään pidemmän kuin vuoden. Ja se nyt olisi, ainahan se olisi hyvä, että meillä olisi niin kuin joukkue, mihin me ollaan kaikki tyytyväisiä ja kaikki pelaajat on niin kuin sidottu 5 vuodeksi. Ja ei tarvitsisi ajella itsekään autolla mihinkään, katsoa yhtäkään pelaajaa ja voisi olla toimistolla viettää tunnit, mutta se joukkueen rakennus on aina sitä, että siinä niinku joutuu tekemään kompromisseja sen oman niinku vaikka oman tahtotilansa kanssa, että mihin sitä haluaisi viedä, että eihän sitäkään aina ideaali ole, että siinä niinku koko joukkue vaihtuisi kerralla, mutta katsotaan, miten se joukkue rakentuu, että en mä nyt pois sulle sitä, että siellä niitä, kenellä niitä päättyviä sopimuksia on, että eikö heistä mahdollisesti joku jäisi myöskin seuraa, että semmoista luonnollista poistumaa kuitenkin tapahtuu niin kuin liigajoukkueessa tai lätkäjoukkueessa ylipäätänsä, että eikä ne aina välttämättä liity mihinkään muuhun kuin se yksilön omiin haluihin myöskin, että mihin hän haluaa niin urallaan mennä tai haluukohan mennä katsomaan jotakin muuta sarjaa ja sitten kun ollaan luojan kiitos edelleen vapaassa maassa, missä yksilöllä on niin kuin aikamoinen päätäntävalta niin kuin omasta elämästään, niin
niin tota, kun ei voida niinku pakottaakaan myös siihen, että sä pelaat nyt Jypissä sitten loppuuraan ja se on sillä selvä ja me kerrotaan paljon saat palkkaa, vaan että se on sitä, pelaajat kehittyy ja niistä tulee mahdollisesti kiinnostavia muille seuroille, he siirtyy uralla eteenpäin, elämässä eteenpäin ja tota, joskus ne pelaajat, ketä sitä me halutaan pitää täällä, niin he kokevat, he haluavat myös olla täällä ja sitä kautta sitä niin kuin tavallaan pysyvyyttä syntyy myös seura. Onko tällä hetkellä semmoinen tilanne nyt sitten, että onko joukkueeseen haku päällä vielä silleen, että onko, haetaanko vielä lisää pelaajia vai mennäänkö niin kuin toistaiseksi tällä nipulla, mikä on? ei se pääty ikinä siis se jokaisen kauden kohdalla, niin kyllä se on se siirtoikkuna aina, että ihan mahdotonta niin kuin arvioida ikinä mitä tapahtuu, että kyllähän se vaikka otetaan nyt Siikasen Patuki vaikka esimerkiksi, että meillä oli vahva usko, että hän tulee niin kuin pelaa todella vahvan kauden, hänellä oli niin kuin erinomainen kesä takana, oli todella hyvässä fyysisessä kunnossa, oli käytännössä parantanut kaikkia ominaisuuksia ja vaikka ei ehkä ollut saanut semmoista niin kuin pisteiden valossa niin kuin tulosta aikaiseksi niin kuin harjoituspeleissä, mutta oli kuitenkin pelannut vahvaa peliä ja oli niin kuin iso palanen meidän, mun mielestä meidän niin kuin hyökkäystä ja tota, ikävä loukkaantuminen ja pari kuukautta nyt sivussa ja toivottavasti kuntoutuu mahdollisimman pikaisella aikataululla ja kun tämmöisiä asioita tapahtuu, niin sitä on mahdotonta ennakoida. Mä en edes piti sanoa ääneen, mitä, että mä en jinksaa mitään tässä näin, mutta se on se siirtoikkuna, niin katsotaan mitä tapahtuu. Että totta kai siihen vaikuttaa, että miten yleisö käy hallilla ja mikä vaikka meidän seuran taloudellinen tilanne tällä kaudella sitten on ja tuleeko, toivottavasti ei tule mitään rajoituksia ja väki löytää hallille ja me pelataan hyvää lätkää, me ollaan kiinnostavia niin, ja nähdään sitä oikeasta menestysmahdollisuutta, niin tota, sitä kautta se avaa niin kuin aina vaan enemmän ovia realistisesti siihen, että tota sitä joukkueen niin kuin vaikka vahvistumista joiltain osin niin mietitään ihan loppuun asti. Kyllä. Meillä nimittäin toiveissa oli semmoinen niin kuin isälle pakkihahmo sinne, ja me ollaan tällä viräteltykin eräitä nimiä tässä näin niin kuin ylös, mutta ei me nyt heitetä niitä, mutta sitten soitella meille molemmille, että tuossa ei kysyä, jos tarvii jotain jälppiä tuossa. Kona on lopettanut jo. ja Marttisen Jyri on gladiaattor siis. Kyllä. Joo, se on nimittäin tuo puolustava puolustaja, niin se on semmoinen, mikä tuolla sosiaalisessa mediassa nousee kyllä jatkoajat ja Twitterit ja kaiken maailman, mitä näitä alustoja on, niin aika moni on sitä mieltä, että tarvittaisiin tämmöinen vähän niin kuin Jonkman-tyylinen oman pään sheriffi tähän nykyiseen Jyppiin. Mitä mieltä itse olet? Niin, siis ainahan niin kuin, kyllähän niin kuin puolustajan, niin kuin ihan, se olisi ihan hyvä, että sillä olisi semmoinen ominaisuus, että hän osaa myös puolustaa ja irrottaa pelaajaa tai vastustajaa kiekosta. Ja totta kai sitten peli, on se sitten mikä pallopeli tahansa, jos puhutaan jääkiekosta tai jalkapallosta tai koripallosta, niin kyllähän ne niin kuin pelin evoluutiohan menee kuitenkin koko ajan eteenpäin sillä tavoin, että tarvitaan niin kuin erikoisosaajia ja pelaajilla pitää olla niin kuin erikoisosaamista, mutta se kyky pelata niin kuin pelivälineellä niin kuin peliä edistävästi niin kuin nousee koko ajan. Että totta kai se, sanotaanko, puolustaja, kenellä olisi niin kuin kykyä niin kuin irrottaa vastustajaa kiekosta ja olla tota, fyysisesti niin kuin läsnä pelissä. Tarkoitan niin kuin, ikävä pelata vastaan, vaikka on se sitten missä muodossa tahansa, ja pystyisi myös kiekollisesti pelaamaan niin kuin vahvaa peliä, edistävää peliä, niin totta kai semmoinen olisi ihan, ottaisi ihan mielellään joukkueeseen, että siinä on vaan yleensä monesti se ikävä puoli, että ne valtaosa niistä pakeista pelaa NHL, mutta tota, että aina kun puhutaan vaikka, ja no, ainahan on niin kuin vahvuudet ja heikkoudet, mutta tota, kyllähän se on ihan selvää, että kyllähän semmoisia puolustajia niin jokainen joukkue kaipaa. Ihan sama, missä kohtaa sarjataulukkoa he ovat. Joo. Suhonen oli hyvä löytö markkinoilta. Siitä on, tota, se oli mun mielestä oikein hyvä, että ainakin mitä tässä ensiaskeleet on nähnyt sitä. Tossa, että en nähnyt yhtään peliä moneen vuoteen, mitä Suhonen pelasi, mutta nyt kun on tullut Jypiin, niin on ollut vai veikkaa vielä, että parantaa tuosta. Eikö se hakannut jotain e-peliä viime vuonna? Joo, Suhi oli viime vuonna Itävallassa pelaamassa Dornbinnerissä ja tota, kyllähän hänenkin kohdalla niin katsotaan rauhassa nyt tämä puolitoista viikkoa, mitä on suunnilleen sitä tryouttia jäljellä. Ja tota, kyllähän me nyt pitkälti tiedettiin, että minkälainen kaveri on kyseessä. Ja ainakin niin kuin osa valmentajista on häntä valmentanut aikaisemmin, niin tiedettiin sitä kautta myös. Ja kyllähän tuo niin myös sillä omalla kokemuksella. Hän on kuitenkin ollut tämmöinen tietynlainen late bloomeri, että vähän myöhäisemmällä iällä noussut liigaa. Ja ei ole mikään maailman helpoin tie ollut, niin on myös semmoista
yleensä tämän tyyppiset pelaajat niin on luonteeltaan myös aika ammattimaisia siinä, että osaa arvostaa sitä työtään, ja Suhihan on just malliesimerkki tämmöisestä kaverista, että kokenut hyvässä kunnossa oleva pelaaja, joka pitää itsensä huolta ja on niin kuin esimerkillinen toimija niin kuin myös kaukalon ulkopuolella, ja mun mielestä pelannut niin kuin suunnilleen silleen kuin mitä niin kuin odottikin hänen niin kuin pelaavan, että kyllä mä näkisin, että siinä edelleenkin niin kuin näiden aiempienkin nimien kohdalla mitä on ollut, niin tavallaan se, että pääsee taas siihen rytmiin kiinni, siihen arkeen, että hän on kuitenkin oli vietti koko kesän yksikseen harjoittelemassa tai joo. Ja kävi tietenkin jäällä sitten, kävi niin kuin kotipuolessa, mutta on siinä kuitenkin tavallaan se rytmi ja muu siihen toimintaan taas, niin uskon, että niin kuin tällä viikolla nähdään parempaa Suhia kuin viime viikolla. Mites toi Lassila Jere, pelasiko muuten viime kaudella yhtä ainutta liigapeliä? Ei pelannut. Joo, mutta tälle kaudelle mun mielestä niin kuin aika hyvännäköistä peliä ollut tuossa. Se on kanssa ollut, mikä on niin kuin positiivisesti päässyt meitä yllättäen tuossa. Se Lassila on sellainen yleispelaaminen, niin harjoituspelit kuin nämä muutamat liigapelit, mitä on nähnyt tuossa. Sillä on kanssa ollut oikein erittäin positiivinen meininki. Kuitenkin A-junnuissa liikkuu viime kauden muistaakseni. Kyllä piti oikein sivistymättömyys tuolla Suolahdessa tunnustaa ja katsoa tuolta Elite Prospektista. Niin kuin tiesin, mä muistin, että mä sitten kun tämä... niin Lassilan kanssa peissä, Lassila ja Kemeliä sillä peissä silloin joskus dominoi siinä kahdestaan vääntiä kääntiä, niin se on poveta samassa kentissä. Mutta ollaan niin tykätty. Pääsarjatasolle niin aika kova debyytti oli siinä kärppäharjoituspelissä ja edelleen ainakin tämä kotipeli nyt viime viikolla, niin ei se vauhti siitä ollut ainakaan yhtään niin kuin hidastunut. Että... Ei, ja siis Jerehän on nyt seurannut hänen niin kuin kehittymistään nyt 7 kautta putkeen, että kyllähän niin kuin, hän on aina ollut tämmöinen äärimmäisen niin kuin varhaiskypsä niin kuin henkisesti, että on ymmärtänyt niin kuin syy-seuraussuhteita pienestä asti, ollut aina hyvä pelipää ja monipuolinen liikkuja ollut nuorempana, että on paljon pelattu jääkiekkoa ja jääpalloa ja pesäpalloa, ja muistan vieläkin, on aina huvittavaa, kun Jere soitti mulle parina kesänä, kun meillä oli jo junnusopimus tehtynä 15-vuotiaana, että jos hän saisi pelaa jääpalloa vielä, että onko se ok. Mä sanoin, että kuule Jere, että sä saat pelaa ihan mitä sua huvittaa, että sä oot muksu vielä, että ihan teet niin kuin haluat, että ei se sopimus sitä estä, että etkö saa jääpalloa pelata. Mutta hän on niin kuin ollut erittäin niin kuin hyvät tämmöiset tulevat huippupelaajat onkin, että se sopeudut nopeasti siihen uuteen ympäristöön, ja vaikka puhutaan 18-vuotiaasta pelaajasta, niin ymmärtää äärimmäisen nopeasti, että miten mun pitää pelata peliä tällä tasolla, että voin olla myös tehokas ja auttaa joukkuetta. Ja kyllä mä näen, että siinä Jerenkin kohdalla, kun hän niin kuin luonnostaankin kehittyy fyysisesti niin kuin tämän pitkän kauden aikana, niin kevät tulee olemaan, hän tulee olemaan keväällä niin kuin todella paljon parempi pelaaja, mitä hän vaikka tässä hetkessä on. Ihan pelkästään sen niin kuin harjoittelun ja kasvun ja kokemuksia muun myötä. Ja mä uskon, että hänestä niinku saadaan meille niinku jyppiin niinku toivottavasti pitkäaikainen sentteri sen prosessin takia. Joo, tuossa oli mielenkiintoinen. Olisiko ollut Twitterissä joku suomalainen jääkiekkoasiantuntija, en muista kuka, mutta heitti, että onko Lassila kenties liigan paras varaamaton pelaaja. No, jos puhutaan niinku, niin jos puhutaan nuorista pelaajista ja kyllä niinku aika selkeästi kyllä ne tiedetään, että mihin ehkä ne kariutuu ne syyt, että häntä ei varattu, mutta kyllä mä näkisin, että Jerellä on semmoista kansainvälistä potentiaalia, että kun hän kehittyy ja kasvaa tuossa noin vielä, niin varmasti joku NHL-seura hänestä kiinnostuu ja mahdollisesti on sitten ehkä vähän tämmöinen pidemmän aikavälin niin kuin prospekti sitten tuonne Valtameren taakse, mutta aikahan se sitten näyttää, että kyllä mä näkisin, että se Jerellä on kuitenkin niin paljon hyviä ominaisuuksia, hän on henkisesti vahva pelaaja ja äärimmäisen kypsä ja niin kuin ikäisekseen ja on niin kuin tykkää harjoitella ja on niin kuin sinällä tavalla pelkäämätön ja siis hänhän on niin kuin äärimmäisen sitten, mitä ei ole vielä nähty, mutta varmasti tulee kauden aikana esille, että hänhän on äärimmäisen vittumainen pelaaja sitten, kun hän sille päälle tulee, että hän on todella kova kilpailija, että se on niin kuin, ja se on niin kuin vähän samaa luonnetta, niin kuin mitä sama ikäluokka Kemelissä on, että molemmat on tosi kovia kilpailijoita ollut aina pienestä asti tai nuoresta asti, että muistaa aamujeitakin, missä he olivat paikalla, niin kyllä se kilpailun taso aina nousi, kun nuoret herrat alkoi sitten hakkaa siellä toisia tai vastustajia kuvainnollisesti, että kyllä siinä niin kuin mun mielestä siinä on äärimmäisen hyvä pelaaja kasvamassa meillä. Ja nyt meitä kiinnostaa vielä sitten tässä näin, että tässähän niin kuin yhdellä miehellä on niin kuin semmoinen niin sanottu The-kausi menossa, joka tuonne Nashvilleen varattiin suhteellisen kovan nippuun ja muuta, niin mitenkä sitä nyt oikein kysyisi tässä näin? Jotenkin, että onko tässä jotain tässä kaudessa
jotain erikoista nyt niin kuin Kemelille, että niin kuin valmennuksen tai sun tai kenen tahansa suunnalta, koska niin kuin ensi kaudella saattaa lähteä Rapakon kautta taakse ja tällä hetkellä palkanmaksajana taitaa olla Nashville Predators, että onko tässä jotain semmoisia juttuja, mitä tässä nyt koetetaan niin kuin terästää tai muuta vastaavaa? Niin, siis sopimusteknisesti niin NHL-seurahan lainaa aina pelaajan niin liikaa. Ja sitten liikaseura, hän on niin kuin tavallaan niin kuin tässä tapauksessa Joakimkin on meillä töissä ja ihan samalla tavalla kuin kaikki muutkin pelaajat meillä. Meillä on käytännössä niin kuin lainasopimus tehty Nashvillen kanssa mutta ehkä se erikoisuus nyt siinä ehkä Joakimin kohdalla on, että hän tavallaan pystyi viime kaudella todistamaan sen, että hän on niin kuin oman ikäluokkansa ihan ehdottomia kärkipelaajia niin kuin koko maailmassa ja pelasi kyllä häkellyttävän kovaa syksyä niin kuin 17-vuotiaaksi asti tai 17-vuotiaaksi pelasi ja näkisin kyllä sen, että tämä on hänelle semmoista niin kuin valmistavaa sitä niin kuin tulevaisuutta kohti, mihin hän menee, että uskon kyllä, että hän pelaa niin kuin vahvan kauden meillä, että hän on kuitenkin semmoinen pelaaja, joka pystyy keskittymään niin kuin tähän hetkeen eikä haihattele hirveästi, mitä tulevaisuudessa tulee tapahtumaan, vaan että on niin kuin henkisesti myös sillä tavalla kova pelaaja. Että se, että onko jotakin erikoisuutta tai muuta, niin en mä näe, että joksu on joksu. Hän on, niin kuin, hän on luonnon lapsi tuolla kaukalossa ja vähän kaukalon ulkopuolellakin, mutta äärimmäisen hyvä ja lojaali joukkuepelaaja. Että mä uskon, että tämä meidän niin kuin tämän vuoden joukkue niin kuin omalla kokemuksellaan ja vähän kokeneemmalla nipulla siellä kopissakin niin auttaa häntä kyllä sitten niissä vaikeissakin hetkissä, mitä niin kuin tulee. Että se viime syksyn niin kuin uskomaton veto, niin sitä semmoista niin kuin tatsia kyllä harva pelaaja pystyy niin kuin läpi uransa niin kuin vetämään. Että aina tulee vähän semmoisia aallonpohjia, missä sitten joudutaan niin kuin ehkä vähän taas tekemään jotakin korjausliikkeitä sen pelaamiseen ja muun suhteen. Ja niitä varmasti niin kuin Joakiminkin kohdalla tänä vuonna nähdään ja mä uskon, että siinä vaiheessa niin se meidän pukukoppi sillä kokemuksella tulee niin kuin auttaa häntä ja se tulee olemaan hänelle niin kuin hyvä kokemuskin myös niin kuin tulevaisuuden silmällä pitää. Että tietysti täytyy sanoa, että toivottavasti hän toivoisi, että hän paukuttaisi joka pelissä maaleja, mutta se ei aina niin todennäköistä urheilussa ole, mutta kyllä mä uskon, että se on niin kuin, saadaan hänellekin niin kuin hyvä kausi rakennettua ja ottaa isoja askeleita eteenpäin, koska se aina vähän unohtuu niin kuin Joken kohdalla, että hän on täyttänyt 18 tänä vuonna, että puhutaan todella nuoresta pelaajasta ja vähän sama kuin viittasin Jeren kohdalla, että minkälainen hän on keväällä, niin kyllä Joken kohdalla sama juttu, että vaikka niin kuin hän on pystynyt osoittamaan nyt olla jo vähän välillä pystynyt olemaan jopa niin kuin dominoiva pelaaja liigassa niin kuin hyökkäyssuuntaan, niin mitä hän tulee olemaan keväällä, jos ajatellaan näitä kahta pelaajakin, heidän kasvutarinaansa meidän joukkueessa, niin mä uskon, että siinä on aika kova kaksikko sitten, kun lähdetään pelaamaan toivottavasti kevään niitä isoja pelejä. Joo, koska se on vähintäänkin mielenkiintoinen tällä hetkellä nähdä se Lassila sitten niin Kemeli ja tuo Lahtinen samassa kentässä, koska se on sillä tavalla niin kuin niin sanottu nuorisokeittu siinä, koska muissa kentissä on tämmöistä niin kuin enemmän kokemusta, mutta mun mielestä se Lahtinen on ottanut hyviä askeleita eteenpäin, taas mun mielipide Lassila totta kai, ja sen jälkeen niin kuin Kemeli vielä siinä, Kemeli pystyy kuitenkin sellaiseen tiettyyn perussuoritukseen aina tuossa noin, ja katsotaan nyt, että toivottavasti Lomsa rupesi heilumaan siinä, että se niin kuin se yleensä aina hyvä olo kantaa eteenpäin näissäkin hommissa. Kyllä. Onko Ridgelle jotain siellä vielä? No ehkä. Neloskentästähän me ei kerätty vielä puhua mitään. Joo, ei tää oli. Mä olin antamassa potkuja tuossa ja tuolle Kristofferille. Mä olin lopettamassa sopimusta. Mä sitä, eikö sitä löydy joku halvempi ukko siihen, mutta nyt mä täytyy sanoa, että kaikille kuuntelijoille, kerrankin mä pyydän anteeksi täältä näin. Tämähän on ihanaa katsoa tässä näin tämmönen niinku ottelu aloitetaan pistetään nelosketju siihen, niin sanottu neljäskentällinen pistetään siihen alkuun. Ja Petmanille heitetään ristipäätyä sinne ja painaa semmoinen iso ukko sinne perään ja taklaa ja taistelee. Ja Wikreni pelaa hyvää peliä. Ja Kristofferilla oikeasti mies hymyilee tällä hetkellä siellä, kun viime kaudella oli pikkusen semmoista äklymöklyä. Niin me ollaan aistuttu semmoista, että siinä on niinku semmoista pientä hymyn karetta ollut tässä. Olemmeko me väärässä? Saattaa se olla ja en mä tiedä. Ja jos miettii sitä meidän niin hyökkäyskalustoa, niin onko mikä se sitten se meidän neloskenttä on. Että tässä on se, jos se nelonen lukee siellä. No sekin saattaa olla, mutta kyllähän siinä varsinkin silloin kotiavauksessa niin lukkoa vastaan, niin siinä on tosi hyvää kemiaa niin sen kentällisen kanssa ja pelaajat pystyy tuomaan niitä omia vahvuuksia esille. Että kyllähän siinä niin kolme aika kovaa työmyyrää
mun mielestä on, ja tota, kyllähän Kriston niin tämmöinen kiekollinen pelaaminen on pikkasen niin ollut jotenkin vahvempaa, tai onko sitten, että on vähän pystynyt rentoutumaan, että ei ole niin kovaa painetta niin tuloksenteosta, koska sitä materiaalia on niin vähän laajemmin, ja sitä kautta saanut vähän vapautta pelaamiseen, että kyllä mä näkisin, että siinä on niin hyvä kentällinen niin olemassa, että ei välttämättä pelaa jokaista peliä yhdessä, mutta valmennuskin tietää sen, että toi kolmikko niin toimii tarvittaessa, ja sitten jos siellä muissa kentällisissä tarvitaan jotakin vähän vaihteluvuutta, niin tiedetään tasan tarkkaan, mitä ne kolme herraa pystyy niin jokaiseen kentälliseen tuomaan. Että kyllähän siinä Vide ja Petman on semmoisia aika kovan luokan työmyyriä, ettei se ainakaan siitä yrittämisestä jää missään vaiheessa kiinni. Ja kyllähän sitä niin edelleen, vaikka aina välillä puhutaan, että se taklauspeli ei kuulu niin enää tulevaan tai niin nykyjääkiekkoon, niin kyllä sillä on vaan iso merkitys, että tuossa pelataan perjantaina Hippoksella jääkiekkoon ja siinä vähän otetaan miehestä välillä mittaa kulmassa taklauksien muodossa, niin kyllähän se niinku tuo semmoista niinku energiaa sille joukkueelle, tuo virtaa ja tuo vähän yleisöä niinku hereille, ja tota, sitä kautta saadaan myös vähän kotijoukkueelle niinku lisäboostia sitten pelaamiseen, että kyllä se on ollut ihan, mä oon ihan samaa mieltä, että siinä on ollut ihan hyvä kentällinen, mutta katsotaan, millä numerolla ne menee sitten eteenpäin. Joo, mä tuossa kun nauhoitettiin ensimmäinen osio tuossa ennen kuin tulit tänne, niin sanoin, että meillä on timanttinen neloskenttä. Ja kyllä aika moni joukkue kauden mittaan joutuu pureen hammasta sen porukan kanssa. Kyllä sieltä tosissaan no, löytyy sopivasti kovuutta ja taitoa ja nimenomaan sitä, semmoista härkämäistä työntekoa. Kyllä. Niin, koska Jyväskylässähän perinteisesti on ollut semmoisia työmyyräketjuja. Siellä on ollut muun muassa, eikö se ole tämä legendaarisi, jolla on niin Rami Lahti, Ollisi Piläinen ja Riska, ja sitten oli Vänä oli jossain vaiheessa siinä heilumassa keskellä se Sipiläisen, kuka se nyt kolmas olikaan. Mutta kuitenkin niin siellä on tämmöinen, niin täällä oli hieno perinne tuolla, tai tämmöinen kolmikko niin kuin löytyi siihen. Joo, ja eihän se mitään, siis ihmiset pitäisi muistaa, että niin kuin oikeassa pelissä on kuitenkin vaikka Rami ja Sipi ja Fippo vastaan, niin oikeassa pelissä on niin kuin tuomarit ja säännöt, mutta sitten treeneissä kun ei ollut, niin se oli kyllä ihan kauhea, että niitä vastaan niin kuin vetää, että ne oli niin kuin ihan vankilasääntöjä. Älä. Et kyllä se niinku, tuo Kona sanoi ihan samaa, siis tuo Koskisen Kalle, että sanoi, että ei tässä niinku, ei peleissä tunnu yhtään mikään enää miltään, kun oikeasti reeneissä on menty sen verran, kun niiden sankareiden kanssa joutuu olemaan siellä. No ei se mitään ihan luksusta ollut, sanotaanko näin. Eikä ne kauheasti kavereita siihen hankkinut, mutta mahtavia persoonia kyllä ja upeat ihmisiä edelleen, että vaikka ei aina oltu ihan tota, no oli ne lämpimät välithän siellä oli reeneissä, mutta olin ehkä sitten myös reenien jälkeenkin. Kyllä. Onko Rikulla vielä jotakin sille? No voisin mä ottaa yhden vielä tähän loppuun, niin oliko semmosia oikein pulleita kaloja uimassa verkkoon, mitkä sitten kuitenkin livahti tätä verkkoa? Ai, nyt nää pääsee kysymään. Ei tarvi nimiä sanoa, mutta sanotaan, onko joitain pelaajia, jotka olisit vielä halunnut ehkä saada? No ainahan sitä... Ainahan sitä lähdetään niin kuin tavoittelemaan mahdollisimman hyvää pelaajaa, ehkä vähän aina siinä rajoilla, että jos onnistuisi. Ja kyllähän se niin kuin vähän näissä hommissa menee, että valtaosa niin kuin vaikka pelaajarakentamiseen tai niin kuin joukkojen rakentamiseen menevästä niin kuin työajasta menee vähän niin kuin hukkaa, koska ei välttämättä aina ne palaset niin kuin osu kohilleen. Ja niin kuin sanoin aikaisemminkin, niin niistä hyvistä pelaajista, kun kilpailee hirveä määrä muitakin joukkueita, että kyllähän ne laatupelaajat ja semmoiset hyvät palaset niin kuin joukkueeseen, niin niistä on aina kiinnostunut myös moni muukin joukkue, on se sitten liigaa tai Euroopan muita huippusarjoja. Ja kyllä siinä varmasti oltiin monen pelaajan perässä syystä taikka toisesta ja eikä siinä mitään, sitten välillä jäädään kakkoseksi, kolmoseksi tai vitoseksi siinä kilpailussa, ja se pitää hyväksyä, ja sitten mietitään sitten seuraavia kohteita, että niin se joukkue rakentuu aina, että kyllä. Eikä se tarkoita missään nimessä sitä, että olisi tyytymätön siihen, että minkälaisia pelaajia meillä on tällä hetkellä, että se on vaan se bisneksen leikki ja kuvio, miten menee, ja sitten se on kuitenkin se joukkue rakentuu myös pitkälti silläkin tavoin, että ketkä haluaa tulla Jyppiin. Että se oma halu ei välttämättä aina riitä, että se pitää olla pelaajalla halu ja aito kiinnostus siihen, että tulee tänne ja on valmis auttaa joukkuetta. Kyllä. No oliko tällä kaudella sitten semmoinen, että nyt ei tarvitse sanoa ihan oikeasti mitään nimiä eikä mitään, mutta oliko semmoinen tilanne tässä näin, kun sä rakensit sitä joukkuetta, että kun tämä suomalainen luonnehan on tämmöinen pettymysten luonne, että aina vaan karmeita, niin oliko kertaakaan semmoinen tilanne, että sä olisit rouvalle kotiin, että ootko isikään äkkiä hakeen tuosta pullon Dom Perignonia, nimittäin nyt tuli onnistuminen.
No, pelaajahankintojen suhteen. No, kyllä siinä nyt moni pelaaja lämmitti mieltä, että saatiin kiinni, mitä tuossa nyt meillekin tuli tänä vuonna, ja ei siitä pääse mihinkään. Ja totta kai se aina sitten, jos on joku henkilökohtainen side, niin kuin vaikka Sami pelasi ensimmäiset pelit mun kanssa pakkiparina, kun tuli liikaa, niin kyllä se aina niin kuin silleen mieltä lämmittää, että nuori jätkä, kenenkaan päässyt joskus pelaamaan, niin tulee takas nyt Jyväskylään ja Jyppiin, niin kyllähän se oli semmoinen mieltä lämmittävä, että kyllä sitä ehkä yhden sippasun olutta saattoi ottaa. Kohtuudella. Niin. No, Pesosen Harrihan oli meillä kesällä mökkihaastattelussa, ja Harrihan oli vahvasti sitä mieltä. Jos Harri kuuntelet tän, niin muistanko oikein, mutta taisi olla puhetta, että vuoden kahden sisällä niin Pesonen ja Vatanen tulee sutimaan tänne vielä muutamaksi vuodeksi, vähän niin kuin jo talkoohengellä. Toivottavasti. kunhan Sveitsissä vielä käyvät pikkusen euroja hakemassa, mutta onhan tuolla hienoja pelaajia vielä, jotka saattaisi tänne meille tulla takaisin. No joo, totta kai on, ja totta kai niin kuin molemmat pelaajat on aina, niin kuin näistä nimistä, kun puhutaan Pessistä ja Vadusta, niin ihan puhutaan maailmanluokan pelaajista edelleen. Kyllä. Että on todella hyviä pelaajia ja ennen kaikkea ne on aivan mahtavia persoonia ja ihmisiä, että kyllä he sen tietävät, että se ovi on auki, että ja puhelinnumerot on vaihdettu aikoinaan. Että, joo, ja kannattaa aina välillä WhatsApp-viestiä laittaakin, ettei unohdu. Kyllä joo, ja kyllä ne pelaajat on, niin kuin, totta kai he pelaa omaa uraansa ja pelaa hienoa uraansa nyt tällä hetkellä molemmat Sveitsissä, ja katsotaan sitten, jos se tulee ajankohtaiseksi herroille, niin totta kai tämmöiset pelaat on aina kiinnostavia meille. Kyllä. Tämä on mun mielestä oikeastaan hyvä lopettaa. Mulla ei mitään kysymyksiä tuossa käytännössä enää yhtään mitään. Ei ole kyllä oikein mullakaan. Ei. Tämä oli ihan hyvä, saatiin vähän nyt tässä nyt voita leivälle tässä liittyen se viime keskusteluun, jouduttiin vähän pyörimään silleen kaukana siinä, että on saadettu nähdä ja ehkä jossain on olemassa ja muuta, että nyt saatiin semmoista niin kuin vähän jotain sillä tavalla konkreettia tähän niin kuin ympärille. Että mahtavaa, kun pääsit käymään. Ja kai me nyt kolmas osio tuossa, että jos se nyt jouluna, niin sitten sen tiltotakarajan jälkeen niin voidaan vielä vatuloja. Prosessi etenee. Prosessi etenee. Yes. Kyllä. Minunkin puolesta erittäin paljon kiitoksia. Mukava, kun olit jälleen täällä. Ja kiitoksia. Katsojille, kun lupailin tuossa sosiaalisessa mediassa, että meillä tulee valtava hieno kilpailu, kun me ollaan kuitenkin aika ahneita seuraajia himoitsemaan lisää meidän sosiaalisen median kanaviin, niin nyt julkaisen tämän kilpailun, eli kun tykkäät ja seuraat meitä Facebookissa tai Instagramissa tai tuolla YouTubessa, niin meillä olisi tuossa palkintona tuon Juuso Puustisen edellisen Jyväskylän visiitin viimeisen kauden mailla nimikirjoituksella, eli sillä tikulla on tehty ihmeitä. Hienoa. Niin ei muuta kuin kaikki katsojat tykkää ja tilaa tyyppisesti, niin me sitten jollain konstilla yritetään arpoa sieltä onnellinen voittaja. Mutta pitemmittä puhetta, lyödään homma pakettiin ja jännitetään keskiviikkona. Toivon mukaan saadaan ulos tämä jakso, niin siinä on tepsipeli vielä sitten Noniin. Viihteenä, että katsotaan kumpi saa enemmän katsojia. Niin, mutta ei mitään. Seemore vai me? Mutta menkää hyvät ihmiset käymään jäähallilla ihmettelemässä. Nyt on mitään ollut erittäin laadukasta jääkiekkoa. Ekassa pelissä oli tunnelma oikein kunnolla. Niin. Ei muuta kuin mars jäähallille tässä nyt katsomaan. Nyt taitaa sanotaan, että nyt niin kuin muutaman vuoteen niin Jyväskylässä on kyllä semmoinen buumi niin kuin menossa jääkiekon suhteen. Nyt vaan ehdottomasti hallille kaikki. Joo, kyllä jos joskus kannattaa hallille tulla, niin tällä kaudella sinne kannattaa tulla. Ehdottomasti. Hienoa suunia. Kiitoksia. Kiitoksia.